muinaistiedustuksia pohjanperiltä. Kirjoittanut J. Kaksois V. Kalamnius. Muinaistiedustuksia pohjanperiltä yksin. Alatornion pitäjä ynnä Karunjin kappeli. Tornio on nähtävästi saanut nimensä ruotsalaisista sanoista torn, torni ja ö, saari, jonka johdosta onkin nimi ennen ollut torneö, niin kuin se kirjoitetaankin vanhoissa kirjoissa, ja niin kuin eräs suurivaltaisimman kuninkaan, itse kuningas Karl X. Einen, tekemä kirjoitus tornion kirkossa sen myöskin kirjoittaa. Asema on vanha kalastuspaikka, jonka asukasten ja kävijäin johdoksi ja tuntomerkiksi torni oli rakennettu Svensarsaarelle. Tämä saari oli ennen aikaan eroitettu sen eteläpuolella olevasta karista, joka, muutoin veden alainen, ainoastaan kovalla pohjastuulella oli näkyvissä. Taru kertoo sitten, että kun hollantilaiset ja eteläruotsalaiset tänne purjehtivat kalan pyyntöön ja heidän laivansa kerran joutui tälle karille, he tänne ensin panivat meriviitan ja sittemmin rakentivat oikean tornin, josta kari sai nimen Torne, jonka suomalaiset käänsivät tornioksi. Vähitellen muuttui tämä Karisaareksi ja yhdistyi viimein Sventsaran kanssa. 2. Meren alinomaa tapahtuva laskeminen ja maan nouseminen on kaikissa rantapitäjissä vaikuttanut suuria muutoksia. Ehkeivät nämä lyhyemmässä ajassa niin pääse näkyviin, joutuvat ne kuitenkin ajan pitkään niin suuriksi, että tuleva vuosisata edellistänsä tuskin tunteekaan. Näin on Torniossakin käynyt. Vielä 16 vuosisadan keskipalkoilla mainitaan torniolaisilla olleen hyötysä kalastuspaikka niemellä, vaan maan nousu on tätä jo aikaa sitten muuttanut. Niinpä oli myös niin kutsuttu kaupunginlahti muinoin niin syvä, että laivat siellä uivat ja että sen rannoilla laivoja rakennettiin, vaan nyt se jo on niin matala, että ainoastaan veneet siellä pääsevät kulkemaan. Näihin asioihin viittaavat myöskin nimet Laivanjärvi ja Laivanniemi, joista en kuitenkaan ole mitään likempää kuullut. Arkeologiallisista muistoista on tornio köyhä, niin kuin sitä voipikin arvata maan mataluudesta. Muualla kaikkialla ainakin tunnetaan jättejä, jättiläisiä ja osoitetaan heidän jättämiä merkkejä, mutta täälläpä näistä ei saa juuri mitään nähdä eikä kuulla. Ja tämä olikin ainoa paikka, missä minä näistä jätteistä kysellessäni itse sain vastata siihen vasta kysymykseen, mitä ne jätit sitten olivat, onko ne niitä munkkilaisia. Lappalaisista täällä ei myöskään ole juuri mitään muistoa jäljellä. Ainoat heistä muistuttavaiset nimet tässä seudussa ovat Lapinmäki, kunnas, missä Haaparannan kirkko nyt seisoo, mikä siis ei enää kuulukaan meille, ja Lappikari, mikä Tornion rastuvan oikeuden pöytäkirjoissa mainitaan vuonna 1643 olleen kalastuskarina, aivan kaupungin vieressä. Karion laivanniemen ja tuon kohta mainittavan Pirkiön saaren välillä. Kirjoituksessaan Vidrak til Finland Scanned om i etnografisk hänseende Suomi 1847 mainitsee A. Varelius erästä Torniovaara-nimisestä vuoresta pohjoisimmassa Pohjanmaassa, millä vuorella myös olisi raunioita. Nimestä ehkä luulisi tämän vuoren kuuluvan tähän pitäjään. Niin ei kuitenkaan ole laita, ja tämä Torniovaara on luultavasti Kemin Tornivaara, josta edempänä. Etevimmät vuoret täällä ovat huitaperi ja kiimavaara, mutta uskottavain herrasmiesten ja talonpoikain sanomain mukaan kirjoittaa eräässä kirjeessä mulle rehtori Tauvon, joka tätä on asian tähden tutkinut ja hyväntahtoisesti mulle ilmoittanut, löytyy näillä yhtä vähän kuin muillakaan vuoriloilla täällä päin selviä lapinraunioita tahi kivikumpuja. Kansantarun mukaan olisi kuitenkin lappalaisia asunut yli Tornion vuorikkoasemoilla, ja huitaperillä taidetaan vielä muutamista epäselvistä merkeistä nähdä, missä heillä on ollut tulisiansa. Kaksi muuta nimeä täällä sen sijaan löytyy, mitkä ovat paikkakunnan historioitsijain muistoon pantavat. Saari, johon Alatornion maankirkko on rakennettu, on nimeltänsä Pirkkiö, Birkiö, Björkö ja Helsinki on eräs kylän nimi. Edellinen säilyttää historialle pirkkalaisten, jälkimmäinen helsinkiläisten nimeä, kaksi kansaa, jotka mainitaan täällä harjoittaneen kauppaliikettä. Kolme myöskin löytyy täällä nimi Danskin saari, saari Torniojoessa Svensarsaaren ylipuolella, ja Rauma, kylä vähän matkaa itäpuolella Tornion kaupunkia. Tämä nimi juteltiin tulleen Rauman kaupungin siirtolaisista, mutta hyvinkin mahdolliselta näyttää, että nimi on paikalle alkuperäinen, merkiten rämeistä, suoperäistä asemaa, jota se nimi täällä merkitsee. Muuallakin maassamme löytyy tämä nimi, niin esimerkiksi Lohtajassakin. Pirkkiön saarella kerrotaan ensimmäiset tänne tulleet suomalaiset asuneen, ja tästä sen nimikin olisi tullut, koska nämä suomalaiset olivat pirkkalaisia, mitkä ensin tulivat tänne kalan pyyntöön, mutta sitten jäivät tänne asumaan. Ne sanotaan omistaneen itsillensä nimen Lapin kuninkaat, sillä ne kävivät kolme kertaa vuodessa kuninkaan nimessä laittomia veroja ryöstämässä lappalaisilta, jota pahaa menettelemistä kesti satoja vuosia, siihen asti kuin Ruotsin hallitus vihdoin laski nämä seudut allensa. Kun pirkkalaiset ajan pitkään rupesivat liian ahneiksi, niin sanotaanpa välistä kovia kahakoitakin syttyneen pirkkalaisten ja lappalaisten välillä. Heidän pukunsa, jolla he koettivat pelättää ja voittaa itsillensä kunnioitusta lappalaisilta, sanotaan olleen merkillinen. Heillä mainitaan olleen korkeat, punaisilla nauhoilla ja kulta sekä hopeareunuksilla varustetut lakit. Samaten oli myös heidän takkinsa punaisilla nauhoilla ja palteilla, niin kuin myös kullalla ja hopealla, hyvin koristettu J.F. Tauvon. Kirkkojen ympäri yhdistyy usein pitäjäin historia. Tornion kaupunginkirkko on rakennettu vuonna 1683 ja näyttää häkityksillänsä maalauksellansa vähän katoliselta. Kummallakin puolen alttaria on seinäkoristuksena historiallinen muistomerkki, toinen se jo mainittu, kuningas Karl 11 tekemä ja sittenmin tauluun maalattu kirjoitus hänen korkeasta käynnistänsä Tornion kirkontapulissa, kesäkuulla V1694, katsomassa kesäyön aurinkoa, toinen eräs vaakuna, jonka kirjoitus jo on kulunut. Edellinen löytyy jo julkaistuna Murmanin kertomuksessa, jonka tähden se tästä jääköön. Jälkimmäisen mainitsee Brunnius kuuluneen näin, Konlins Majestet Stroman os Major Under Westerbots Infanteri, Valborne Herr Alexander Fredrich, Sackenant von Oster, R. Er Fööd, I. Liefland POSL, 10 november 1655 os Blef i torne, den 23 januari 1694. Vanha kirkko, joka 1682 paloi, on seisonut vähän eteläisempänä, missä nyt joukkoaittoja on muinaistaruja täällä ei löydy sanottaviksi. Yksi on taru kuitenkin eräästä pispasta, joka näillä seuduin olisi kastanut joukon suomalaisia. Jos on tässä tarussa perää, niin se nähtävästi oli pispa Hemming, jonka Keijer mainei kastaneen vuonna 1350 20 Kemin ja Simon Lappalaista ja Karjalaista suuressa ammeessa tornion vieressä. Neljä, mutta missä paikassa tämä on tapahtunut, siitä ei ole tietoa, eräs himeä taru viittasi karunkiin. Myös iso viha ei näy jättäneen varsinaisia muistoja. Tähän aikaan oli itse kaupunki melkein kokonansa palannut vuonna 1714, jonka jälkeen viholliset hävittivät ja ryöstivät mitä tuli oli säästänyt, jopa yhdeksän kertaa ottivat kaupungin valtaansakin, niin kuin rastuvan oikeuden protokollat oikein todenteolla vakuuttavat. Jos saapi Brunniuseen luottaa, niin olisivat meikäläiset vielä vuosina 1715 ja 1716 yksimielisesti yhteen liittyneet, varustettuina pyssyillä, keihäillä ja miekoilla, ilman kenenkään kehottamatta. Suuresta isänmaan rakkaudesta kiihotetuilla olivat he muka nimensä suureksi kunniaksi puolustaneet isänmaatansa, lyöden viholliset pakoon sekä ilmitappelussa että myöskin käyttämällä monenlaisia sukkelasti ajateltuja sotakeinoja. Vihdoin oli kuitenkin vihollinen, näitä tämmöisiä tappioita pahaksi pannen, vuonna 1717 tänne tullut niin suuressa joukossa, että hän ei ainoastaan karkoittanut meikäläisiä, mitkä eivät enää voineetkaan tehdä vastarintaa, vaan myöskin hävittäen kuleksi näitä seutuja aina Paajalan kylän saakka, puolen penikulmaa kengisten tehtaan toisella puolella. Rikkaan saaliin kanssa olivat he viimein täältä sitten paenneet. 5. Kemin pitäjä Ynnä Tervolan ja Simon Kappelit. Salosten pitäjän ohessa Kemi lienee vanhin asuttu maakunta pohjoisessa Pohjanmaassa, sitä todistavat sen vanhat muistot. Nimensä, joka merkitsee jokea, pääjokea, joen ura eli ojannesta, on pitäjä saanut siitä veden juovasta, joka täällä mahtavana virtana mereen kulkee. Ennen vanhaan sen nimi myöskin kuului kymi, kimi, kiemi tahivaan kym, kim. Eräs taru tahtoi johtaa nimen venäläisestä kemistä, josta tänne muka olisi siirtolaisia muuttanut rikkaan kalansaaliin tähden. Toinen taru taas tiesi kertoa eräästä saman nimisestä joesta Hämeen ja Venäjän välillä, mistä tänne olisi asukkaita tullut. Mutta verrattomana nimen johdatuksena seisoo kuitenkin iäti ol. Rulbekin vanhemman selitys, että kemi tulee sanasta Simmeria, josta kemi siis on yhtä kuin Simmerialaisten maa. Merestä aina korkeanlaiseen kivaloselänteeseen saakka on kemi jokseen leikata tasankomaata, joka helposti johtaa mieleen sitä aikaa, jolloin kalat ihmisten sijassa tällä alalla liikkuivat ja aallot lainehtivat kivalovuoren juurilla. Tähän esihistorialliseen aikaan kuuluu jatulinnetto, se on jättilaisten saari, joka nykyään on kivaloselän korkeimpia kukkuloita, kolme penikulmaa meren rannasta. Näistä ajoista muistuttaa myös vammanvuori, joka on korkein vuoren huippu Tervolassa, noin kolmea penikulman päässä Tervolan kirkosta, ja jonka päältä on löydetty laivan runko. Tämän ikää on satu niin korottanut, että jäte viedään aina maailman luomiseen asti ja myöskin mainitaan itse Noakin arkiksikin. Esimerkkinä tapahtuvasta maatumisesta on myös merikoski Simojoessa, mikä koski nyt on neljänneksen matkan paikoilla merestä. Ja kun Valmarin niemellä Kemijoen rannalla, noin neljänneksen matkaa merestä, kaivokerran kaivettiin, niin löydettiin maasta kahdeksan kyynärän syvyydeltä hiiltynyttä puuta ja katajata. Myöskään ei ole joen laskuhaara sama kuin ennen. Entinen on näet kuivennut ja on nyt lampena. Ehkä ei kyllä nyt enää kemissä löydy niin paljon muinaismerkkejä kuin muissa tietävästi nuoremmissa pitäjissä, niin on hyvinkin todennäköistä, ettei asian laita ole näin aina ollut sillä jos missään niin on täällä nuorempi aikakausi hävittänyt vanhemman jälkiä. Tätä todistaapi paraiten satuisa kivalo, johon vanhimmat muistotarut viittaavat. Muinoin sanotaan täällä olleen paljonkin muinaisjätteitä, vaan nytpä niitä harvassa vaan siellä on. Jatulinnetosta, joka on jättilaisten viimeinen asuntopaikka näillä tienoin, on jo mainittu. Huomattava on, että jättiläiset täällä Kemissä ja Tervolassa, niin kuin hajapaikoin Simossakin, vaan ei muissa pitäjissä, kutsutaan jatuleiksi ja jotuneiksi. Tälle pitäjälle erinomaiseksi omituisuudeksi luettavana on myös sen rikkaus senkaltaisista kivirakennuksista, joita yleisesti kutsutaan Pietarin leikeiksi, vaan täällä saavat nimen jatulin taraat, se on jättilaisten aitauksia, yhtä suuri kuin tarhoja. Näitä havaitaan hyvin tiheässä ja suuruutensa puolesta ne vaihtelevat kahden ja neljän jopa useammankin syllän välillä. Ne ovat rakennetut päänkokoisista kivistä, jotka ovat yksikertaisesti maan päälle laaditut. Mutta välistä on niitä laitettu suuremmalla huolella hyvin maatalan muurien tapaisiksi, enemmän tai vähemmän kierteleväisiksi sokkeloiksi, eli labyrinteiksi kun näitä, meidän tietääksemme, ainoastaan on huvin ja leikin vuoksi rakennettu, niin on heidän paljoutensa miltei merkillinenkin. Jatulinnetolla on tämmöinen ollut, samaten Ajossaarella, Hannuksen vaaralla Tervolassa myös ynnä muualla. Tästä Hannuksen vaaran aitauksesta mainitsee Vareliuskin, sanoen tämän olevan kirkon sijan mukaisen. Halu teki siis tätä nähdä, mutta, kun ei aika sitä myöntänyt, toimitin itselleni siitä omin silmin näkijältä seuraavan kuvailuksen. Kertoja on Tervolan silloinen kappalainen M.A. Kolström, joka jo ennenkin oli sen nähnyt, mutta sitten vielä aivan asian tähden sinne matkusti ja hyvän siitä mulle näin kirjoitti. Hannuksen vaaralla, joka on noin kolmen neljännes penikulman päässä kirkonkylästä, olen käynyt jäännöstä katsomassa. Se kutsutaan jatulin eli jotunin tarhaksi ja on ymmyrkäinen aitaus suuremmista ja pienemmistä kivistä, noin kymmenen kyynärää poikki mitaten, melkein kokonaan jo hajallansa. Pesosen isäntä kertoi mulle tästä jatulin tarhasta, että se vielä hänen nuora ollessansa oli ollut korkeampi sekä toisenlaiselta näyttänyt sisäpuoleltansa, ehkä kyllä se jo silloin, hänen isänsä sanoman mukaan, olisi ollut suureksi osaksensa hajonnut. Hän kertoi, että tarhassa oli ollut ovi ja useata ympyrää ja kierrosta, niin että tottumaton näihin pian eksyi eikä enää ovelle osannutkaan, vaan täytyi astua yli aitauksen. Kertoja sanoi myös, että tarhan keskellä oli suurempi kivi, jonka alta he, nuoruudessansa siellä kaivaen, olivat luupalasia löytäneet. Eräästä toisesta, viianvaaralla olevasta, ja tulin haudasta, kerrottiin mulle myöskin Tervolassa. Mutta perille tultuani havaitsin sen olevan, ei ihmisen, vaan luonnon tekemää. Se oli sammalpohjainen soikea hauta eli kuoppa, noin 15 syllän pituinen ja viiden syllän levyinen, ilmetty entinen lampi. Lappalaiset ovat useitakin muistoja pitäjälle jättäneet. Joen itäisellä puolella, vähän matkaa lauttauspaikasta, Jakun ojan varrella, sanotaan heidän asuneen, mutta ainoastaan muutamia kuoppia on siellä enää nähtävinä. Nimen ovat he taas antaneet Lapin ojalle vahtolan alapuolella. Kivaloharjanteella on eräs tornivaara niminen vuorenkumpu, joka nähtävästi on se tornionvaara, jota Varelius mainitsee, sanoen siellä löytyvän muinaisjätteitä, erilaatuisia kuin ennen kuvatut Lapin, rauniot, mutta sittenkin kansan jutun mukaan lappalaisten jättämiä. Sen kuvauksen mukaan, minkä minä näistä sain omin silmin näkijältä, sopimattoman ajan tähden en itse päässyt käymään kivalolla, ovat ne niin kutsutuita lapinhautoja, pieniä ympyrkäisiä kivikumpuja. Ne ovat luvultansa kolme, ovat ennen olleet korkeammat, mutta nyt on niitä hajoitettu, jottei ne enää ole kuin kyynärän korkeisia. Ne kutsutaan myös torniksi ja sanotaan antaneen kummulle nimen. Täällä on myöskin kivistä maahan syvennyksiä, nämäkin hajoitettuina, joita kutsutaan jotulin hautoiksi. Penikat-nimisillä vuoren kukkuloilla löytyy myöskin siellä täällä enemmän tai vähemmän selviä Lapin raunioita. Koko maallakin on näitä niin kutsuttuja jättiläisten hautoja ja syvennyksiä. Simossa löytyy Lapin raunioita lukuisasti. Melkein joka harjulla niitä näkyy. Niin esimerkiksi kaikilla seuraavilla Marostenmäki, Kiimavaara, Selvimpiä, Kirkkovaara, Varesarju, Näetämaa, Isoharju, Peräharju, Ervastin talon taustalla ja Kirnuvaaralla. Mitä näihin kirnuvaaran raunioihin tulee, niin ovat niistä ne, mitkä ovat enemmän mereenpäin, tätä nykyä jo liian epäselviä. Mutta niistä, mitkä harjun toisessa päässä näkyvät, ovat ainakin kaksi ulommaista varsin selviä. Ne ovat kiviympyröitä, ulottuen 6-9 jalkaa poikkimittauksessa, joiden seinät, 2-3 jalan korkeiset, ovat kukistuneet, muodostaen sisässänsä kuopakkeen. Heidän pyörämuotonsa on johtanut kansan mieltä näkemään niissä kirnuja, josta nimi kirnuvaara. Seinien ulkopuolella näkyy syvyyksiä, mitkä kenties ovat siitä tulleet, että seinäkivet ovat siitä otetut. Merenpäin vähenevät kuopakkeet yhä enemmän sekä suuruutensa että selvyytensä puolesta, eivätkä nouse maanpintaa ylemmäksi. Mutta vaikka näitä lapin, raunioita, näinkin lukuisasti Simossa löytyy, niin astuu sittenkin tervola esiimme lappalais, muistojen oikeana pesänä. Täällä on törmävuori lappalais, kehinensä, täällä on Vianvaara lappalais, jätteinensä, täällä on jo mainittu Hannuksen jossa on samanlaisia muistomerkkejä, ja Joonin vieressä myös näytetään lappalaisten vanhoja asuntopaikkoja. Vanhoissa kirjoissa kutsutaan koko Tervolan kappeli Lapinniemeksi, Pappila kutsutaan lapiniemeksi ja Lavea suo, joka alkaa puolentoista virstan päässä joesta, ja siitä ulottuu Kivalovuoren seutuihin saakka, kantaa nimen Lapinjänkä. Tässä suossa on sammalen alta löydetty lautta, josta arvellaan, että lappalaiset muinoin olisivat sitä käyttäneet päästäksensä entisen järven toisesta rannasta toiseen tällä jängällä on laskunsa lapinojan kautta, joka jurvan edustalla jokeen purkau, ja tämä lapinoja tekee yhdessä joen kanssa varsinaisen luonnollisen lapinniemen. Vihdoinpa löytyy vielä joessa, ihan vastapäätä Lapinniemen pappilata, eräs Seitasaari niminen luoto, mikä luoto ennen on niemukkeena ollut, niin kuin sitä vielä voipikin maanlaadusta nähdä, ja on Seitaniemeksi kutsuttu. Tällä saarella, kuten Taru tietää mainita, ovat lappalaiset muinoin pitäneet käräjäänsä, ja siksi tarpeeksi oli tähän laadittu kiviä ympyrään, joidenka kivien päällä lappalaisten päämiehet ja vanhemmat istuivat tässä tilassa. Keskellä ympyrää oli suurempi kivi, jonka päällä Jumalan kuva eli seita seisoi. Näitä kiviä on vielä meidänkin aikana nähty, mutta nyt ovat jo tulvat ne korjanneet ja ihmiset vieneet tarpeisinsa esimerkiksi kirkon alustukseen ja portaisin. Kirkollisia muistoja on Kemillä paljon. Nykyinen kirkko on varmaan neljäs, vaan luultavasti ainakin viides. Muuana aikana tämän vuosisadan alkupuolella seisoi täällä kolme kirkkoa yhtä haavaa, ainoastaan kivenheiton matkaa toisistansa. Vanhin näistä, Kemin kivinen kirkko, jota kansantarussa mainitaan jättiläistekemäksi, on rakennettu vuosina 1519, 21 katoliseen rakennustapaan, ja näyttää vallan muinaiselta. Kuusi lattian alla säilytetään joukko ruumiita, joiden seassa myöskin eräs rungius nimisen miehen, joka täällä oli pastorina 161029, ja jonka ruumis vieläkin on niin hyvästi säilynyt, että se luullaan balsameeratuksi. Seitsemän kirkossa, joka ei enää ole käytettävänä, löytyy seuraavat muinaiskalut, ensimmäinen ristiin naulitun Kristuksen veistokuva, öljyväreillä maalattu ja kullattu, Kemin nimismiehen Juhana Matinpoika Vilmin lahjoittama. Tästä ei ole jäljellä muuta kuin rungon yläpuoli ja osa jalkoja, toinen. Kristuksen veistokuva, jolla vasemmassa kädessä on maanpallo, oikea käsi poissa, päässä kruunu. Kuva seisoo eläimen päällä, josta on vaikea ratkaista, onko se leijona, karhu vai elefantti. Kantopylväänä on paholaisen kuva, kolmas puolentoista kyynärän korkeinen kuva, luultavasti pyhästä Henrikistä, neljäs. Neitsy Marion kuva, jokseenkin säilynyt pait värejä, viides Lutheruksen kuva, kömpelö, kuudes. Vaimoihmisen kuva arvattavasti Maalion, lapsensa kanssa, vallan kömpelön näkyinen. Ennen tätä kirkkoa seisoi toinen, puusta tehty, Valmarin niemellä, missä sija vielä näytetään ja missä muutamat kuopat muistuttavat entisestä hautausmaasta. Messeniusen mukaan olisi tämä kirkko ollut rakennettu vuonna 1431. Mutta jos niin on, niin se ei suinkaan olekaan ollut ensimmäinen, koska arvellaan, että täällä kirkkoherra, kunta jo vuonna 1248 pantiin toimeen. Kirkon mainitaan venäläiset polttaneen, minä vuonna, siitä ei tietoa. Luultavasti tapahtui se suuren venäläissodan aikana 1473-1510. Samassa tilaisuudessa sanotaan myöskin kirkonkellojen tulleen upotetuiksi siihen paikkaa jokea, missä nyt, kun tämä haara on kiinni mennyt, pikkuinen lampi on. E. Frosterus käsikirjoituksessaan, Brives Observationes ad Antiquitates Ostrobotniae, sanoo kemissä olevan messinkisen suitsutus, astian, jota paavin aikakautena käytettiin pyhää savua poltettaessa. Tämä savuastia on kadonnut ja kenties samaa tietä mennyt kuin muutkin vanhat hopeat. Näistä näet kerrotaan, että niitä kerran sodan aikana kirkkovärti kaivoi vihollisilta piiloon maahan, johon kuhun vahtolan viereen, vaan että kirkkovärti kuoli, eikä löytänytkään kukaan niitä enää. Vanhimmat kalut ovat nykyään eräs kalkki, kahdeksan, ja öylättilautanen, varustettu munkkikirjaimilla ja koristuksilla ja vuosiluvulla, 1250. Hörhölän pappilassa säilytetään myöskin eräs kuparikalkki, jota ei enää käytetä, Tämän ikä ei kuitenkaan ole korkea, eikä sen muotokaan muutoin tavaton. Merkillinen on täällä niin kuin Iissäkin kulkeva taru eräästä luostarista, joka muka näillä pohjoisilla seuduilla olisi muinoin ollut. Paikkaa määrätessä, missä tämä luostari olisi seisonut, eivät sadut kuitenkaan vedä yhtä. Mutta, kun viimein saapi luostarin asetetuksi Valmarin niemelle, niin joutuu asia selväksi, katolinen kirkko ja luostari sekaantuvat helposti toisiinsa. Montaja on eräs saari Simon ulkopuolella. Tämä kuuluu sekin paikkakunnan katolisiin muistoihin. Tähänkin tahtoo näet Taru asettaa luostarin. Mutta asian laita on se, että Montaja vaan on ollut johon kuhun luostariin kuuluva kalastuspaikka. Siihen luuloon, että luostari olisi Montajalla ollut, on vaikuttimena myöskin ollut munkkihiedan läheisyys, joka on maalla aivan vastapäätä saarta. Tämä munkkihieta on kummallinen luonnon teos. Tasaiselle meren rannalle on veden ja tuulten tuoma hieta pystyttänyt monimutkaiseksi muuriksi, jonka korkeus veden pinnan yli on noin 36 jalkaa. Merenpuolinen seinä on mereen päin kallattava, mutta maanpuolinen äkkiyrkkä, 26 jalan korkeinen. Koko hietarakennus on jonkunmoisen epämukaisen hevosenkengän muotoinen, jonka leveys toisesta päästä toiseen on 120 jalkaa sivut eli kengän santamuurit ovat 20-25 jalan levyisiä. Kummallinen on muodostuminen, kummallista myöskin miten näin korkea hiekkamuuri on kestänyt meren tuulia, ennen kuin siihen on puita kasvanut, niin kuin nyt on. Tämän oudon hietamuodostelman nimestä tietää Taru kertoa, että se olisi siitä tullut, että munkkilaislaiva kerran täällä olisi myrskyn valtaan joutunut, kärsinyt haaksirikkoa ja sitten törmännyt hiekkaan, mihin se munkkinensa arteinensa haudattiin, ja haudan päälle sitten tämä hietapylväs noussut. Välistä näkyy vielä muka sydänyön aikana sininen liekki palavan arteiden yli kukkulalla. 9. Näistä vanhemmista ajoista on paikkakunnalla toinenkin muisto. Se on ruotsalainen siirtokunta. Kemijoen länsipuolella on koko kylä, jonka nimenä on Liedakkala eli Sihtuna, ja joka on Ruotsin Sihtunasta asujamensa saanut. Tästä tietääkin vielä kansan muisto mainita, että tänne on asukkaita siirtynyt Liedakkalan eli Sihtunan kaupungista Ruotsin puolelta. Moniat ruotsalaiset nimet vielä muistuttavatkin tästä alkuperästänsä, esimerkiksi kunnari. Myöskin suomalaisia siirtoja on paikkakuntaan tehty, niin kuin sen kielimurteista voikin päättää. Savokarjalaisia alkuaineita havaitaan täällä yhtä selvästi kuin hämäläisiä torniossa. Varsinkin on ison vihan jälkeen asutuksia näihin paikkoihin tapahtunut. Ison vihaan kuuluvat seuraavat muistot ja tarut, venäläiset tulivat kerran tapaansa myöten veneillä alas jokea kuljettaen näissä ryöstämänsä rahat ja kalliit tavarat, joiden seassa myös kaksi kirkonkelloa, mitkä he olivat Rovaniemestä ottaneet. He tulivat Taivalkoskelle, joka on kuuden neljännestä Kemin kirkosta. Kun tämä mahtavan suuri koski heistä näytti kovin hirveältä heidän laskeaksensa sitä alas omin neuvoin ilman laskijatta, menivät he maalle hankkiaksensa itsilleen tämmöisen mutta kun oli kaikki miespuolinen, suku lähtenyt pakoon, onnistuivat venäläiset vaan saamaan kiinni erään ämmän, joka kerskaili laskemistaidostansa. Hän otettiin laskijaksi, vene sysättiin vedelle, akka perään. Mutta ämmä oli viekas ja uskalias. Laskiessa viillätti ämmä kallion sivutse, hyppäsi itse kalliolle ja jätti ryssät menemään itsiksensä yhtä vauhtia vaan. Mitäs muuta, kaikki ryssät hukkuivat, kaikki tavara painui kosken pohjaan. Täältä kuuluu vielä joskus kirkonkellot soivan. Mutta kallio, mihin ämmä itsensä pelasti, kantaa siitä saakka nimen ämmän pää. Itse tapauksen kertomisessa olivat tarut yksimieliset, vaikka eri tarinoitsija siihen asetti eri seurakunnan kelloja. Niin arveli muuan, ettei kellot olleetkaan Rovaniemen, sillä nämä kuuluvat olevan Ounasjokeen uponneet, vaan Kemijärven. Toinen taas, että ne oli tervolan. Tämä tiesi lisätä, että ainoastaan tervolan suurempi kirkonkello olisi taivalkoskeen painunut, sillä pienemmän, joka oli niin halpa-arvoinen, etteivät ryssät huolineet sitä kuljettaa, olivat he tervolassa upottaneet mutaiseen lähteeseen, koskevat saaneet tahtonsa mukaan sitä rikki ja tästä onkin lähde saanut nimen kellonlähde. Mikkolan taloon, lähellä tulkkilaa, liittyy myöskin näistä ajoista muisto venäläiset olivat paikan ottaneet ja tähän asettuneet. Mutta suomalaiset, ruotsalaisen päällikön johdon alla, piirittivät paikan, sytyttivät talon ja tappoivat viholliset. Yksi ainoa pääsi jäälle pakoon, mutta saavutettiin sitten ja surmattiin hänkin. Kun sittenmin kiuas hajoitettiin, oli sieltä löydetty rahoja, joita ryssät olivat sinne kätkeneet. Kymmenen kostaaksensa ryssäin julmaa käytöstä olivat suomalaiset kerran piirittäneet pirtin, missä ryssiä nukkui, ja tuleen kaikki polttaneet. Sotisaari, johon Kemin uusi kaupunki on määrätty rakennettavaksi, sanotaan saaneen nimensä siitä, että suomalaiset täällä, ison vihan aikana, sanoo juttu, vaan luultavasti vuosien 1580-90 meteleissä olivat odottaneet ja sotineet niitä venäläisiä vastaan, mitkä tulivat jokea alas. Vallittu saari, josta en ole sen tarkempaa tietoa saanut, kantaa nimensä luultavasti jonkun samankaltaisen tapauksen nojassa. Kemistä ryöstettiin muutoin kaksi kirkonkelloa, niin että seurakunta sittemmin torvella kutsuttiin jumalanpalvelukseen. Kuopasjärven vieressä Simossa, kymmenen penikulmaa jokea ylöspäin, mainitaan löytyvän ryssän hautoja, 11, nämä niin kuin muutkin tällaiset kuuluvat luultavasti syyskuuta 1808 vuosien sotaan maassamme jokseenkin yleinen taru Laurukaisesta sovellutettiin täällä samaan Kuopasjärveen. Laurukaisjutun mukaan kerrottiin täällä myöskin eräästä vaimoihmisestä, jonka ryssät olivat ottaneet ja vieneet saareen. Täältä olisi hän kuitenkin pelastettu miehensä kautta, joka tietysti ei ryssille suonut kaunista ja nuorta vaimoansa. Kulkiessansa pitkin joen rantaa olivat venäläiset myöskin tulleet yli Kärppälään, mistä asukkaat heti lähtivät pakoon, antaen ryssäin, ilman estämättä, ryöstää kaikki tavarat. Mutta, kun olivat venäläiset lähteneet tiehensä, pisti asukkaita heidän oma pelkoisuutensa vihaksi, ja he päättivät ajaa vihollisia takaa, saadaksensa, jos mahdollista, omaisuutensa takaisin. Nyt tarjoupi sokea ukkokin seuraan. Häntä ei tahdottu ensin ottaa mukaan, koska mietittiin, ettei sokea juuri mitään hyötyä voi tehdä, pikemmin vaan on esteeksi. Mutta Ukko ei luopunut tarjoamisestaan, ja vihdoinpa hän otettiinkin. Lähdettiin nyt vihollisia ajamaan, ja tavattiinkin heitä yön aikana. Nuoriso tahtoi heti tehdä päällerynnäkön. Mutta vanha sokea kysyi, miltä se vihollisen makupaikka näytti vastattiin, että lukuisia, suuria tulia paloi, ja tulten ääressä ihmisiä liikkui. Vanhus silloin kielsi rynnäköstä. Ajan perästä hän uudisti kysymyksensä ja sai vastaukseksi, että tulet olivat pienenneet liikesamaten. Vieläkin esti hän ryntäämästä. Sitten kysyi hän taas kolmannen kerran, ja kun hälle nyt vastattiin, että tulet olivat ihan sammumaisillaan eikä ihmisiä enää näkynytkään liikkuvan, sanoi hän oikean ajan tulleeksi, sillä nyt nukkuivat viholliset tuhon unta. Suomalaiset karkasivat nyt vihollisten päälle, tappoivat ne ja ottivat omaisuutensa takaisin. 12. Tervolassa ei löydy, pait mainittua juttua kellonlähteestä, ison vihan aikuisia muistoja. Luultavasti oli paikkakunta niin harvassa asuttu, ettei vihollisilla ollut juuri erinomaista täällä saatavana. Täälläkin, niin kuin Kemissä ja Simossa, löytyy kuitenkin varsinkin Kivaloon päin pakopirttejä erämaissa, ja näistä ajoista on löydetty hopearaha, joka on säilytetty. 13. Todistukseksi kirkkojen harvinaisuudesta vanhaan aikaan tiesi eräs juttu kertoa, että ennen muinoin oli Kemistä lähdetty salosten kirkkoon ripille. Vanhinna kauppapaikkana Kemissä mainitaan Brauilan santa, Valmaria vastapäätä. Mutta kun Valmarin kirkko poltettiin, muutettiin markkinat siihen saareen, joka on vastapäätä nykyistä pappilaa. Tämä saari oli täynnänsä aittoja ja kauppapuoteja, mitkä siinä seisoivat siksi asti, kuin nuottanuotiosta irti päässyt tulipalo niitä tuhkaksi poltti, mikä tapahtui noin 40 vuotta sitten nykyään pidetään markkinat lauttauspaikassa joen itäisellä puolella. Kallinkangas, kiviharjus kirkon luoteisella puolella, josta on kaunis näkyala yli saaristoa, torniota, kirkonkylää ja jokea, on historiassa tuttu rajana Ruotsia vastaan ennen 1809. Sen nimestä tiesi eräs juttu Tervolassa kertoa, että kun Kemin vanhan kirkon kelloja ensi kerta soitettiin, niin oli tämä outo ääni pahasti viiltänyt niitä jättiläisiä korviin, mitkä silloin vielä asuivat kivalovuorella. He, kun olivat pakanoita, eivätkä siis saattaneet kärsiä pyhää ääntä. Vihapäissään oli niistä yksi, jonka nimi oli Kalli, reväissyt vuoresta suuren kallion ja paiskannut sen vasten kirkkoa, aikoen tätä tällä tavalla musertaa. Vaan kallio möhkäle lensi liiallisesta vauhdista kirkon toiselle puolelle, jossa se meni pirstoiksi, eikä sattunutkaan Jättiläiset lähtivät nyt pakoon ja katosivat kokonaan, mutta kiviläjä, joka pirstoista tuli, kutsuttiin siitä asti kallinkankaaksi. Kananderin jumalaista kertomukset kipumäestä, missä muka olisi kivi yhdeksällä reijällä varustettu, joiden keskimäiseen kaikki kivut kiistetähän, turmiot tunketahan, ovat kansan muistolle tätä nykyä peräti tuntemattomat. Nähtävästi on nimi kipumäki johdatettava sanasta kivalo. Sananjuuri on näissä nimissä yhtä. Kalevasaduista muistuttaa nimi Kalevan väylä Kemijoessa Tervolassa. Satu tietää kertoa, että kalevalaiset olisivat sauvoneet tätä muinoin väkevätä, vaan nyt kuivennutta, koskea ylös. Löytämiä Paakkolan maalla Taivalkosken viereltä on kesällä 1862 eräästä suosta, virstan päässä joesta, löydetty neljä kappaletta kupariloutuja, joidenka kaikissa neljässä nurkassa oli Kaal 12 nimimerkki ja vuosiluku 1711 ne tekivät kappaleeltansa kaksi talaria hopeata. Ne oli suon ääreen kaikki yhteen paikkaan pistetyt laidallensa se isomaan. Luultavasti oli joku ne sinne kätkenyt sodan aikana, ja kuollut tahi niitä ei enää löytänyt. 14 eräs kiviä se on muinoin kivaloharjulta löydetty, mutta mihin se on joutunut, ei tiedetä. Rautainen, jättiläiskirves, ruikanmaalta, maalta, varren reikä sanotaan olleen kolminurkkainen, terätapparan muotoinen, kadonnut. Rajasen maalta Simossa myntätty kupariloutu. Hepolan maalta, kymmenen vuotta sitten, joukko samankaltaisia kupariloutuja, vanhoja. Pölhön maalta viisi virstaa joen suusta löydettiin kesällä 1861 kaivoa kaivettaessa joen rantaan, rautakeihäs, josta kuitenkaan ei muuta kuin kärki enää ollut jäljellä, sekin taittunut. Keihäs, joka löydettiin yhden syllän syvyydestä, oli löydettäessä ollut noin kolmen tuuman levyinen, multa särkynyt laidoistansa, kun multa ja ruoste kaapittiin pois. 15. Iin pitäjäynnä Kuivaniemen, Haukiputan, Yli ja Alakiimingin kappelit. Paikkakuntain nimien seassa on ii tosiaan vaikeimpia selityksen puolesta. Huviksemme mainin tässäkin vanhemman ol. Rulbekin selityksen asiassa. Hänpä arveleein saaneen nimensä muka isiin jälkeen, joka oli Simmerialaisten kuningas Inakon tytär. Tämä isis kutsuttiin näet myös Rhea, Freja ja Jo, josta Ijo, paikkakunnan ruotsalainen nimitys. Epäiltävä, jos kyllä verrattoman todenmukaisempi, on myös Mathesiusen antama selitys. Tämä näet sanoo, 16, että kansan taru johtaa nimityksen eräästä lappalaisesta, nimeltä Hio, joka velinensä Oulas ja Limas, olisi ensimmäisenä näitä paikkoja anastanut, antaen itse nimensä Iille, samaten kuin Oulas Oululle, Limas Limingalle. Tätä nykyä on tämä taru jo kokonaan hävinnyt pitäjästä mutta jos elikin se täällä Mathesiusen aikana, se on toista sataa vuotta sitten, niin on sittenkin tarun todenperäisyys varsin epäiltävä, sillä jokseenkin varmaan voipi päättää, että täällä ennen lappalaisia on asunut muuta kansaa. Jättäen niin nimen johdatuksen sikseen arvelen nimen olevan tämän entisen kansan jättämän vaan. 17. Mathesius pitää kuitenkin hänkin mainitun tarun lappalainen hiosta epäiltävänä vix credi potest, lausuu hän, haikloka, capiendis pissibus maksime idonea, ad adventum uskue lapponum fuisse ignota. Olkoonpa nui kalan rikkausta tai mikä tahansa tähän syynä, niin se ainakin lienee varmaa, että paikkakunta jo varhain sai asukkaita, jopa ennen lappalaisten tuloakin. Tätä todistanevat todeksi sekä muutamat muistomerkit, joista alempana kerrotaan, että myöskin vielä elävä kansantaru. Ennen muinoin, niin tietää tämä taru mainita, oli täällä asunut isokasvuinen kansa, joka oli asuntonsa rakentanut vuorille. Maata he eivät viljelleet, oleskelivat vaan kivikankailansa ja vaaroillansa, josta ovatkin tämmöiset kivikankaat saaneet nimen hiiden pellot, sillä hiiden kansaa tämä oli. Näistä nimensä saaneita paikkoja löytyy vielä paikkakunnassa, esimerkiksi Hiidenpato, Hiidenkoski, Hiidenvaara ja heidän viimeisenä asuntopaikkana osoitetaan vielä Hiidenkangas. Tämä hiidenkangas on korkeanlainen hiekkakangas, jonka ylimmäinen harju on laveata kivitannerta. Kiviharjun keskellä kasvaa pikkulehdikko, jota kutsutaan jättilaisten puutarhaksi, samaten kuin koko kiviharju myöskin kutsutaan jättilaisten kirkoksi. Sillä jättiläiset ja hiiden kansa ovat kansan mielessä yhtä, ja nämä nimitykset vaihdellaan eroittamatta toisiinsa. 18. Hiidenpato on poikki jokea kulkeva kivipato eli muuri, joka tekee laskeville veneille vaarallisen, lyhyen mutta jyrkän, vedenpudotuksen. Tämäkin mainitaan jättilaisten tekemäksi. Mahdollista on, että tämä pato on luonnon rakentama, mahdollista myöskin, että se on ihmisten. Tunnettu näet on, että suomalaiset varustimena venäläisiä vastaan sodissa 15 vuosisadan loppupuolella myöskin käyttivät sitä keinoa, että rakensivat kivisalpauksia jokien poikki, millä he estivät vihollisia pääsemästä jokia myöten kulkemaan ja saattoivat heille surman. Tämmöinen salpaus voisi hiidenpatokin olla. Että tämä hiiden kansa olisi lappalaisia, sitä kieltävät kansan sanomat vakaasti, sillä eri kansaa ne oli lappalaisista puhuukin kansantaru usein jonkunmoisella ylenkatseella, jota vastaan se aina pelolla mainitsee jättiläisiä eli hiiden kansaa. Ja niin kuin jättiläisten viimeistä asuntopaikkaa näytetään, niin näytetään myöskin lappalaisten. Ne ei ensinkään sovi yhteen. Hiiden kansa on nyt painut kauas pois Siperian taakse, kertoo Taru. Kuitenkin he vielä silloin tällöin ilmestyvät aaveina. Niin oli esimerkiksi muuan mies kerran, iltapuolella puuta hakatessaan hiiden vaaralla, äkkiä kuullut kaikuvan äänen huutavan, mitä sinä siellä kesken yötä puuta hakkaat, tuossahan talo, mene, pane maata. Hämmästyneenä loi puun hakkaaja silmänsä ylös, ja todellakin, siinä talo seisoi hänen edessänsä. Ei muuta, tottelihan se puun hakkaaja, meni, pani maata, ja nukkui siinä hyvin. Nousi taas aamulla, ja meni työlle, niin katsoi hän taaksensa, Talo oli kadonnut. Toinen mies taas oli kerran väsyksissään pannut maata eräisen saunaan sydänmaassa. Hiidet toivat oven kautta hälle silloin kauniin tytön. Mutta kun mies ojensi kätensä halataksensa tätä tyttöä, niin jo veivät hiidet irvistellen tytön pois. Erästä jättiläislinnasta, saapi joskus isäkin kuulla haastettavan. Se ei kuitenkaan ole mikään linna, vaan luonnon tekemä jyrkkä kallio nimeltä Herukkavaara, joka outoutensa tähden näillä alamailla on saanut kunnia nimen, linna. Se on Olhavan kylässä ja tarjoaa jotensakin lavean katsantoalan. Yksinäinen Pietarin leikki eli Jatulin taras, niin kuin näitä kemissä kutsuttiin, kuuluu löytyneen Olhavan lasitehtaan tienoilla. Lappalaisten jättämiä muistoja on pitäjässä useita. Olhavassa on pieni lampi, jolla on nimenä Lapinjärvi. Toinen Lapinjärvi niminen lampi on Oulun ja In rajalla, jossa myöskin löytyy Lapinneva. Yli Kiimingissä on Lapinlampi. Tannilan kylässä on Lapinsaari, jonka ohessa siellä myöskin löytyy Hirsipuun niemi niminen niemeke, jossa lappalaiset kerrotaan pitäneen käräjiä, tuominneen rikoksia ja hirttäneen syylliset, josta sen nimi. Mitään merkkiä siinä ei nyt enää näy. Oijärvellä mainitsi eräs nykyisen miespolven mies nähneensä täällä lappalais, kodan, jonka seipäätkin vielä oli seisoneet siten, että ne ylhäällä yhdistyivät. Takkakin oli vielä selvästi näkynyt. Kertojan vanhempain aikana oli täällä vielä muutamia lappalaisia asunut, mitkä olivat heille poroja kesyttäneet ja taivuttaneet. Näiden lappalaisten seassa olisi muka myöskin eräs Nilman ollut, jota kesänä ei milloin nähty, hän, kun oli kulkenut missä lienee kulkenutkin, vaan talvena aina taas tuli näkyviin, ja jolla silloin, kun ihmeteltiin hänen vielä elävän, oli tapa vastata, no, mikäs tappoi. Vanhempain lappalaisten kuoltua oli muka heidän lapsensa yhdistyneet suomalaiseen väestöön, mikä naimisella, mikä palvelemalla ja niin edelleen, mutta enin osa oli muuttanut pois paikkakunnasta lappalaisrauniot ovat täällä, niin kuin useimmissa muissakin paikkakunnissa, enimmältään ympyriäisiä. Useimmat suuremmat vaarat säilyttävät näitä. Niin esimerkiksi Puutikkanenä, Matkavaara ja Poutua selkä Tannilan kylässä, Mäntyharju Pirttitörmän kylässä, Makkaraharju, Härkövaara ja Metelinvaara Ylikiimingissä samaten kuin Vepsän kylässäkin ja Huttulan kylässä Alakiimingissä. Matkavaaralla on suurin Lapin, Raunio, mitä nähnyt olen. Se on poikki mitaten kaksi syltää leveä, ehkä eivät tavalliset juuri yli yhden syllän ole. Puhumatta näistä ylimaissa olevista paikoista, niin on alhaisempiakin, joissa tämänkaltaisia raunioita löytyy. Niinpä niitä korkeammilla saarillakin saapi nähdä, esimerkiksi satakarilla, röytällä eli papinkarilla ja krunneilla. Mutta paitsi näitä ympyriäisiä kiviraunioita, niin tavataan nelinurkkaisiakin niin ovat esimerkiksi matkavaaralla enimmät melkein aivan neliöllisiä, eli kvadratin muotoisia. Ne ovat samaten kuin ympyrätkin tehdyt kokoon, laadituista kivistä, yhden kerroksen korkeisiksi, mutta ovat tavallisesti suuremmat kuin ympyrät. Näiden sisällä tavataan välistä toinen pienempi nelikulma, joka luultavasti on takkana ollut. Samalla matkavaaralla näytettiin myös yksityinen kivistä laadittu nelikulmainen pyykki, kahden kyynärän korkeinen, jota muka suuriarvoiseksi arveltiin. Vaan uuden ajan väre vivahti rakennuksesta, ja nähtävästi se ei ole tätä vuosisataa vanhempi. Melkein yhdenlaisen, ehkä pienemmän, sanottiin portinkankaallakin löytyvän, mikä kivikumpu siis ei sekään vanha ole. Erikaltaisia taas ovat ne kiviympyrät, joita hiidenkankaalla putahilla tavataan, ja joita kansa kutsuu jättilaisten luoliksi. Ne eivät kohoa maanpinnasta ylöspäin, vaan painuvat päinvastoin suppilon muotoon maanpinnasta alas, ja ovat laaditut suuremmista kivistä kuin edelliset. Tämmöisiä täällä voipi havaita kymmenittäin. Lappalaisten jättämiksi kansa näitä ei katso, arvelee vaan niitä jättilaisten tekemiksi. Mikä niiden merkillisyyttänsä koroittaa, on se, että kiviharjun toisella puolella eli missä kivirakka muuttuu tavalliseksi kivikkotörmäksi havaitaan kivilaadelmia, mitkä kaikista muista eroavat. Kiviä on näet laadittu yhteen kerrokseen niin, että ne muodostavat suoran nurkan eli rektangelin, melkein yhtä suuren kuin meidän tavalliset haudat. Keskellä havaitaan välistä myös yksi litteä kivikin. Muutamat näitä näyttivät pitkistä sivuistansa sisäänpäin laskeuneilta, niin että ne kesken olivat syvemmät. Miksi tarpeeksi näitä on rakennettu, on vaikea arvata. Kivet kulkivat ainoastaan yhdellä kerroksella, eikä niiden alla näkynyt juuri mitään, mikä olisi niiden tarkempaan tutkintoon tahikaivamiseen kiihoittanut. Merkillisimpiä tämän paikkakunnan muistomerkkejä ovat kivikummut Konttikankaalla Tannilan kylässä, seitsemän neljänneksen päässä soiden ja rämeiden takana Siuruajoesta ja melkein saman verran päässä meren rannasta. Avaroista rämeistä kohoapi täällä vähitellen korkeneva kangas, kantaen niskoillansa korkeanlaisen, puolipyörön muotoisen kivirakan, josta rakasta sitten kummut kohoavat. Näitä kumpuja, joita kansa kutsuu jättiläisten haudoiksi, on täällä neljättäkymmentä. Ne ovat hyvin selviä, ehkä eivät kaikki ole yhden kokoiset, vaan vaihtelevaiset sekä laajuutensa että korkeutensa puolesta. Hautarakennusta ei vaivaa hiekka, niin kuin useimmiten muualla asian laita on, vaan kivien välit ovat tyhjät ja puhtaat, niin että vallan selvään näkee, että kivet ovat ihmisten kokoon laatimat. Yhden näitä kumpuja olen syllän avaraan poikkimittaukseen avauttanut kun oli purettu itse kumpu, joka oli suuremmista kivistä, ei mikään kuitenkaan sen suurempi, kuin että yksi mies sen helposti liikutti, ja päästy kivirakan pinnan tasalle, niin alkoi kerros pienempää kivilajia. Nämä pikkukivet suurenivat kuitenkin suurenemistaan mitä syvemmälle päästiin, ja muuttuivat viimein sen kokoisiksi, että meidän täytyi kolmen miehen yhdistyneillä voimilla niitä haudasta nostaa. Me olimme jo syllän syvyydelle päässeet, emmekä vielä olleet haudan pohjaa saavuttaneet arvataankin tämmöisten hautain pitävän kolmen, viiden jopa seitsemänkin syllän syvyyden. Kivien vastus kasvoi vähitellen yli voimiamme. Mutta, kun hankalan matkan tähden emme voineet mukaamme vetää tämän, miltei arvaamattomankin, esteen poistamiseksi riittäviä rautaaseita, niin täytyi meidän, pohjaa saavuttamatta, pyrinnöstämme luopua. Haudassa löytyi tiheän homelönttejä, ja hämähäkit näkyi siellä hyvin menestyvän alimmalta löytyy kerros punamultaa, melkein kuin poltetusta tiilistä, mistä mullasta vähän otettiin, ja pantiin talelle. Muutoin on näillä haudoilla heille hyvin sopiva tila tässä erämaassa. Maailman metelisyys ei ainakaan kuoleita täällä vaivaa. Kivirakan kukkulalta seutua katsellen näkee selvästi, että tämä kadonneen suvun hautausmaa on ennen muinoin meren saarena ollut. Jos jo näillä muinaisen ajan haudoilla on historiallinen merkillisyytensä ja mielenkiintonsa, niin sama on vielä suuremmassakin määrässä sen muinaisjäännöksen laita, joka nyt on kuvailtavana ja joka onkin paikkakunnan erinomaisin muinaisjäte. Se on eräs soikean raunio, jota kansa sanoo metelin linnaksi, mutta vielä useammin metelin kirkoksi. Tämä sadun rakastama muinaisrakennus, kolmen neljän virstan päässä Kakontalosta Karjalan kylässä, on sekin ylängöllä. Puut kasvavat jo syvässä rauhassa tämän raunion päällä ja sammal peittää ikivanhat muurit. Pari kolmekymmentä vuotta sitten olivat nämä muurit vielä neljän jalan korkeisia, kuten todistavat miehet, mitkä tätä siihen aikaan näkivät, vaan nytpä niistä ei enää ole juuri miksikään. Ensimmäinen kohta, joka silmään astuu, on raunion monikertainen rakennus. Ensin on näet soikea pyörävalli eli muuri rakennettu, joka pisimmältä suunnaltaan kulkee idästä länteen. Tähän muuriin on tehty neljä porttia, toisiansa vastakkain, antaen koilliseen ja luoteiseen, kaakkoon ja lounaan päin. Sitten on tämän muurin sisäpuolelle vielä toinenkin muuri laitettu, joka kulkee yhtäsuuntaisena ja rinnakkain ulkomuurin kanssa, 8A10 jalan kaukaisena tästä. Sisämuurissa ei havaita portin merkkejä mutta mainittujen ulkomuurin porttien edessä näkyy hajonneita kivilajia, jotka ensisilmäyksessä näyttävät tehdyiltä ja rinkilöihin vähän vivahtavilta. Tarkempi tutkinto näyttää kuitenkin, ettei niin ole laita, tehden todennäköiseksi, että ne vaan hajomisen kautta ovat sinne tulleet. Mahdollista on, että nämä kiviläjät ovat jonkunmoisia hajonneita porrastuksia, koska ne ovat juuri porttien alla. Täten saapi tämä, muihin verrattuna monikertainen, kehämuuri semmoisen ulkomuodon kuin kuva ensimmäinen kuvalehdellä osoittaa. Kuvia ei ole tässä mukana. Kun olin sen ulkomuodosta selvälle päässyt, päätin tarkemmin tutkia rakennuksen ainetta ja rakennustapaa, koska se tämä minusta tärkeäksi näytti päästäkseni oikeaan ymmärrykseen muinaisjännöksen mahdollisesta tarkoituksesta. Käännyin siis ensin ulkomuurin tutkimiseen ja kaivatin sen kahdesta eri paikasta halki, missä muuri selvimmältä ja korkeimmalta näytti. Ensimmäisessä kaivanossa A havaitsin muurin tehdyksi kokoon laadituista päänkokoisista kivistä, joiden seasta kuitenkin löydettiin sekä suurempia että pienempiäkin. Hiekkaa ei tässä paikassa juuri sanottavaksi nähty. Sen verta, mitä siellä näkyi, oli aika sinne voinut myöhemmin saattaa. Sammalta oli muurin päällä. Toinen taas kaivanto, B, ei tuonutkaan paljaita kiviä esiin, sillä tässä oli muuri tehty enimmiten someromaasta, jossa kuitenkin tuon tuostakin sekä suurempia että pienempiä kiviä yhä ilmestyi. Lujaa rakennuslajia tämä ei ollut. Muutkin kehämuurin osat näkyivät samaten olevan eri laatua. Tästä näyttääkin, ikään kuin rakennettaessa, ei olisikaan suuresti lukua pidetty muurin lujuudesta ja vastustus, voimasta, ellei muutoin sen hävinnyt tila arvosteluamme petä. Siitäpä näyttää kuin jos itse kuhunkin paikkaan olisi pantu sitä rakennusainetta mitä siinä vaan löytyi. Tästä kenties ne vähäiset syvyydet, joita muurin alla, ulkopuolella, vielä voipi eroittaa mitä enemmän ulkomuurin arvo täten tuli katoamaan sitä enemmän olisi minusta sisämuurin pitänyt itselleen arvovoittaman, jos nimittäin tämä muinaisjäännös olisi linnoitukseksi ajottu. Tämän muurin tutkimiseen kääntyen kaivatin senkin halki kahdella kaivannolla C ja D siinä paikoin, missä se paraiten oli näkyvissä. Kumpasenkin kaivannon teetin syllän leveäksi. Molemmissa paikoissa oli täälläkin, samaten kuin ulkomuurissakin, järeätä someromaata ja sen seassa kiviä, mitkä täällä kuitenkin olivat pieniä kuin tavalliset käsikivet. Tämänkaltainen maakerros kesti lakkaamatta syllän syvyydelle saakka, jonka perästä maahan kiintyneitä ja vuorenperäisiä kiviä alkoi ilmi tulla, jotka olivat sitä laatua, ettei niitä ole saatettu sinne vääntää. Muutoin löytyi haudasta muutamia savikivettymiä, joiden seassa yksi puukannon muotoinenkin. Täten näkyy sisämuurinkin laatu osoittavan, ettei ole kehämuuria aiottu varustus palkaksi. Pitään vielä lattiankin tutkimisen tarpeellisena, kaivatin sisäkehän keskelle nelikulmaisen kaivannon, e, kahdeksan jalan pitkän, kuusi jalan leveän ja kuuden jalan syvän. Täälläkään ei mitään erinomaista astunut silmiin, maa oli vain erästä kovaa ja lujaa rautahiekan lajia, joka teki lapiolle vastusta. Vuoriperäiset kivet estivät viimein täälläkin syvemmälle pääsemästä. Kun nähtävä oli, ettei näitä oltu sinne pantu, olimme me siis pohjaa saavuttaneet. Kaikesta tästä näkyy seuraavan, ettei kehämuuri olekaan varustuslinnaksi aiottu. Tätä vakuuttavat seuraavaisetkin kohdat. Ulkomuuri, jonka lujuudesta ja pätevyydestä tämmöisen linnoituksen vastustus, voima ainakin rippuu, on sisämuuria alhaisempi, jopa alhaisempikin kuin sisäkehän pohjan pinta. Korkoviiva AB on, näet, G kohtaa alhaisempi, niin että ulkomuuri ei niin vähäkään suojele sisäkehän sisällä seisovittiata. Suojelusta eipä myöskään muurien välinen loma tarjoa, sillä nämä, kohdat D ja C, ovat ulkomuurin tasalla olevia. Sisämuurinkin vähäpätöisyyteen katsoen tulee asia yhä todennäköisemmäksi. Tätä todistaa vielä lisäksi vertaaminen muihin kehämuureihin, joita olen ollut tilaisuudessa omin silmin nähdä ja jotka alempana tulevat paikoillansa kuvatuiksi. Näihin katsoen astuu näet heti silmiin se kohta, että niiden paikka jo itsessään ilman linnoituksettakin tarjoaa suojaa ja varustusta, mikä ei ole metelin kirkon laita. Niin ovat esimerkiksi vähäpätöisemmältä näistä NIM. Linnankankaan linnoituksella Paavolassa muurit kyllä melkein yhtä kehnot ja alhaisemmatkin kuin Metelin kirkolla, 19, mutta sen sijaan itse luonto tälle tarjoaa varustusta jyrkkäin törmäinsä kautta. Mitä taas Pesuankankaan linnalta puuttuu luonnon antaman varustusvoiman puolesta, sitä on koettu korvata lujilla ja vakavilla muurilla. Salosten linnalle vihdoin on sekä luonto että ihmisten työ antanut niin lujan varustuksen, että jos vertaa Metelinkirkkoa tähän ainoaan linnaan, niin ei pääse ensinkään Metelinkirkko linnoituksen arvoiseksi. Ulkomuodoltansa ovat nämä kolme kehämuuria ihan toistensa kaltaiset, Metelinkirkko se tämänkin suhteen eroopi. Näillä on näet vain yksi muuri, vaan Metelinkirkolla kaksi. Edellisillä on heidän porttinsa yksi, joka puolella vastapäätä toisiansa, mutta Metelin kirkolla on ne vain pitkillä puolillansa, vaan ei päässä. Eroavaisuudeksi saattaa vielä mainita hajassa olevia porrasraunioita, joita semmoisia ei näy muissa linnoituksissa. Jos tähän nyt vielä senkin todistuksen liittää, minkä kansantaru tarjoaa, kun se ei ainoastaan kutsu paikkaa useimmin kirkoksi kuin linnaksi, vaan myöskin paikasta kertoo sen laatuisia satuja ja juttuja, mitkä paremmin soveltuvat uskonnollisiin kuin sotaisiin käytäntöihin ja menoihin, niin syytä ei puuttune siihen arveluun, että Metelin kirkko on vanha pakanuuden uhripaikka. Tarkan mittaamisen mukaan on sen laajuus kaikista puolin seuraava pituus lännestä itään 126 jalkaa, leveys pohjasesta etelään 90 jalkaa, muurin korkeus on vaihteleva kahden ja neljän jalan välillä, sen leveys suuremman tai vähemmän hajomisen jälkeen 6, 10, 12 jalkain välillä. Poikkimitattuna on sisäkehä 83 jalkaa pitkä ja 53 jalkaa leveä, muurien välinen loma on 8-10 jalkaa. Ylänne, minkä päällä jäännös seisoo, on pitkä kallahtava ja vähäpätöinen, itse paikka eriksensä oleva ja rauhallinen. Ylänteen juuressa on suo, joka nähtävästi ennen muinoin on ollut järvenä. Se laskeupi nyt Kälkäjoen kautta Iijokeen. Kansa katselee näitä raunioita taikauskolla, ja ja poikkeepi mielellään pimeässä syrjälle, päästäksensä menemästä raunion ohitse. Tiedetäänpä muka kertoa useista tapaturmista, mitkä täällä olisivat kohdanneet. Niin oli esimerkiksi eräs keinoilija, joka täältä oli kultaa etsinyt, tullut sokeaksi. Toinen oli pudonnut ja loukannut jalkaansa. Kolmas oli rammaksi joutunut ja niin edelleen. Senpä tähden olivatkin myös ne työmiehet, joilla minä teetin mainitut kaivannot, hyvin halukkaat noudattamaan minun tahtoani, kun mä käskin heitä jälleen täyttää kaikki kaivannot, niin että kuului melkein itseänsä lohduttamiselta, kun heistä eräs, työn vakuutti, kirkon ei pahenneen meidän käsissämme. Mutta merkillisimpänä kaikesta, mitä Taru tiesi tästä paikasta kertoa, on minusta se, että paikan haltija on, ei ukkovanhus harmaahiuksinen, pitkäpartainen, satavuotia hartioilla kantava, vaan nainen, neitsy. Tätä hentoa haltijata ei kuitenkaan enää saada näkyviin, sillä hän vaikuttaa ja toimii näkymättömänä. Kerta vaan on vanhalle noita akalle onnistunut saada neitsy esiin, akka, kun tiesi loihtusanat. Eräs poika oli näet raunioilla pitänyt ilvettä, josta haltia hänen rankaisi niin pahalla silmän taudilla, että silmät olivat kuopistansa vuotaa. Kysyttiin tähän noita akalta neuvoa, niin sanoi Akka, ettei kukaan muu kuin haltia itse voinut tätä parantaa. Akka otti koettaaksensa lepyttää haltiata ja läksi sairaan kanssa raunion sisään iltahämärässä, sillä sen arvannee, että haltia neitsy rakastaapi illan hämärää ja aamun sumua. Rukoiltuansa ja loihdittuansa onnistuikin Akalle vihdoin saada haltia esiin, joka armahti poikaa ja teki hänen terveeksi. Muutoin ei tarvitse hurskaan pelätä haltiata, sillä se on hurskaille laupias, mutta epähurskaille kova. Ylänteen rinteellä, joka suohon antaa, on ympyriäisiä ja nelinurkkaisia raunioita. Ne ovat kaikki vallan epäselviä ja vanhoja. Yhden niistä, joka vähän vertaa yleni maasta, kaivatinma, mutta annoin työn taas heretä, kun ei näkynytkään mitään merkkiä siitä, että kivet olisivat tahalla kokoon laaditut. Muinaisista kivilaitoksista puhuttaessa mainittakoon myöskin, että viimeisiin aikoihin saakka on ulkosaarilla, esimerkiksi krunneilla ja tukkikarilla. Nähty kiviroukkioita kokoon, laadituita ihmisen kokoisiksi ja ihmisen muotoisiksikin, mihin roukkioihin on uhrattu rahaa, jotta saataisiin runsas kalansaalis, tyven ilma ja niin edelleen. Meren ja lähimmäisen ylänteen välinen ala kantaa sekin kivirakennuksia, joita myöskin ehkä ovatkin vähäpätöisiä otettakoon mainittaviksi. Ne ovat nelikulmaisia kiviperustuksia, mitkä eivät nouse maanpintaa ylemmäksi, ja joita siis paraiten havaitsee siitä, että ne ovat puista paljaat. Tänkaltaisia saapi nähdä muutamia liki toisiansa, ja usein niistä kulkee kivinen polkukin mereen päin. Jos tätä perustusta otetaan ylös, niin havaitaan sen olevan pientä kivilajia, sitten someroa, viimein santaa, se tahtoo sanoa tavallista merenpohjan kerrosta. Tämä asia, samaten kuin niiden asemakin, osoittaa, että ne ovat entisten kalasaunain perustuksia, niin kuin niitä tämmöisiä saunoja vielä nytkin saaristossa pidetään. Erinomattain vanhoja ne siis ei saata olla, koska ei puutkaan ole niihin vielä oikein päässeet kasvamaan. Olhavassa näitä paraiten havaitaan. Merkkinä veden laskemisesta ja maan nousemisesta ovat esimerkiksi ne valkamat, mitkä siellä täällä havaitaan paikoissa, jotka nyt ovat vedestä kaukana. Niin esimerkiksi illinsaaren korkeimmalla paidalla metsässä merikosken törmällä ynnä muualla. Tämä merikoski oli muinoin viimeinen koski, niin kuin sen nimikin ilmoittaa, mutta nyt on se jäänyt seitsemän virstan päähän merestä, ja sillä on nyt neljä koskea oolansa. Sittemmin oli joen laskupaikka kirkkosaaren vieressä, josta nyt on pari kolme virstaa merelle. Pitäjän pohjoisessa osassa on herukka, hieta niminen, nyt jokseenkin mataloitunut, lahdelma, joka muinoin pidettiin Pohjanlahden uloimmaisena perukkana. Ne haudat eli kivikattilat, joita hirvesvaaralla ja uuden tien varrella tannilassa näytetään, ei ole muuta kuin luonnon tekemiä syvyyksiä, joista vesi on kuivennut. Noista rajuista sodista 16. vuosisadan loppupuolella säilyttää kansan taru vielä muutamia muistoja, joiden keskuutena on talonpoika Vesaisen urotyöt. Vesainen oli kotosin Vesan talosta yli Kiimingistä, ja sanotaan olleen erinomattain neuvokas, urhea ja voimakas mies ei ainoastaan kotiseudussa vaan myöskin naapuripitäjissä, oli hän itselleen voittanut semmoisen arvon ja luottamuksen, että nämä aina panivat hänen päälliköksi, kun heidän oli puolustaminen itseänsä ryssiä vastaan tai kosto ja ryöstöretkiä tekeminen vihollisten omaan maahan. Tällä kerran ryöstöllä käydessään olivat viholliset myöskin sytyttäneet in emäkirkkoakin. Se tapahtui itse pyhäpäivänä. Vesainen kuitenkin rohkeudellansa tiesi pelastaa kirkkoon kokoontuneen aseettoman väen sekä itse kirkonkin, vieläpä ajoi viholliset pakoon. Tätä ryöstöretkeä kostaaksensa retkeilivät nyt suomalaiset syvälle Pohjois-Venäjään ja aina Kantalahden kaupunkiin saakka, missä Taru heidän polttaneen kaksi kirkkoa, jopa olleen aikeessa polttaa kolmaskin. Tämän he kuitenkin mainitaan säästäneen, muka sen pyhyyteen nähden, ja se siis vielä nytkin muka seisoo he palasivat sitten kotimaahansa suuren saaliin kanssa. Mutta sillä aikaa, kun nämä näin ryöstivät Venäjässä pitkin Vienan meren rantoja, olivat venäläiset niiden sivutse tunkeuneet Suomen maahan, jonka pohjoisia pitäjiä he hirmuisesti hävittivät ja ryöstivät, pitäjät, kun nyt olivat paljastetut sotaisasta nuorisostansa ja etenkin johdattajasta. Varsinkin oli heillä syytä kääntää vihansa Iitä vastaan, tämä, kun oli vihatun ja peljätyn vesaisen kotipaikka tälle ne sen tähden ankaralla hävityksellä kostivat Vesaisen tekoja. Kerrotaanpa myöskin, että eräs vihollinen olisi pahoin menetellyt Vesaisen vaimonkin kanssa, joka sanotaan olleen nuori ja kaunis nainen ja miehellensä uskollinen. Miehensä kanssa oli hällä kaksi lastakin, mitkä venäläiset viime retkellänsä tappoivat. Vesainen tulee nyt kotiin juuri parahiksi nähdäksensä, kuinka viholliset hävittävät, kuinka kirkko palaa ilmitulessa ja kuinka hänen nuori vaimonsa on erään ryssän vallassa. Tästäkö nyt meteli nousi? Viholliset karkoitettiin ja Vesainen teki uuden hävittävän kostoretken. Riistettyänsä, rastettuansa monta kylää ja kaupunkia palasi hän sitten vihollisen maasta taas kotiin, mutta tällä paluumatkalla surmasi hänen eräs sotavanki nimeltä Ahma ison vihan ajoista täälläkin löytyy tavalliset kertomukset rosvoomisesta ja ihmiskiduttamisesta. Yli vielä sanotaan vihollisten kuitenkin kerran olleen niin hentoina, etteivät kärsineet nähdä verta, jonka tähden he, havaittuansa joukon naisia ja lapsia, mitkä olivat eräisen maanalaiseen kellariin kätkeyneet, ainoastaan salpasivat oven ulkopuolelta kiinni, jotta lapset ja naiset näin siivosti siihen kuolivat. Viholliset sanotaan olleen erinomattain taitavat vainumaan kätketyitä kaluja ja ihmisiä, niin että kansan taru on heitä kuvailut koirankuontolaisiksi se tahtoo sanoa ihmisiksi, joilla on koiran naama, niin että he paljalla vainulla aina löysivät kaikkea salattua. Erään akan olivat täälläkin viholliset polttaneet olkitulella. Missä niin voitiin, tehtiin vasta rynnäkköä. Kuitenkin on monessa paikoin päässyt kansan mieleen se luulo, että kaikki tämä rajaton viheliäisyys vaan oli Jumalan lähettämä rangaistus ihmisille heidän syntiensä tähden, joka luulo jo oli muka senkin aikuisissa ihmisissä elänyt ja vaikuttanut. Senpä tähden muka olikin semmoinen kauhu ja hirmu turmelut näiden mieltä, että he usein eivät uskaltaneet yrittääkään vastusta, vaan joutuivat kokonaan pelkuriuden alaisiksi. Niinpä esimerkiksi kerrotaan, että kaksi ainoata kasakkaa kerran tappoi koko joukon miehiä ja naisia ilman kenenkään vastustamatta. Ja Haukiputahilla, Murhasaari-nimisessä paikassa, oli samaten suuri joukko tapettu ja kauheasti kidutettu saunassa, ehkä aseita löytyi millä itseänsä puolustaa ja ehkä vihollisten lukumäärä oli vähäinen. Näistä ajoista on lukuisia pakopirttien jäännöksiä erämaissa. Myös ulkosaariin lähdettiin pakoon. Niin esimerkiksi tuli pakolaisia hailuodosta, mitkä pelastivat itsensä inkrunneihin. Kellon kylän läpitse virtaava Kalimanoja on sekin näistä ajoista tuttu. Tässä näet tapahtui se kahakka ruotsalaisen ratsuväen ja kasakkain välillä vuoden 1719 alussa, jossa kasakkain päällikkö, majori Antamon Antonevits, hevosen selästä pudottuansa, piilosi pensaisin ja sittemmin paljain päin vaelsi jään yli hailuotoon, kun oli hänen väkensä kaikki pakoon lähtenyt, syystä että he luulivat päällikkönsä kuolleeksi, koska näkivät hänen hevosensa laukkaavan irtonaisena sinne tänne. Taimenen kivi on suurilitteä kivi ijoessa Karjalan kylässä, mikä kivi, kun vesi on alhaisella, seisoo veden pintaa ylempänä. Tähän olivat venäläiset kerran sodan aikana panneet veneillä, luulen itsensä täällä olevan paremmassa turvassa kuin metsäisillä rannoilla. Heillä oli muassa ollut vangiksi otettu nainen, jota muka pelkäsivät heiltä ryöstettävän. Nimitaimenen kivi olisi siitä tullut, että venäläiset täällä taimenia itselleen keittivät, kun talonpojat, jotka olivat väijyksissä, heitä ampuivat. Venäjänkari lohenpyyntipaikka Joessa Kirkonkylässä on nimensä saanut siitä, että joukko venäläisruumiita, jotka olivat ylikylissä tapetut ja jotka nyt kulkea kelluttivat alas virtaa, tarttuivat tälle karille. Paljon venäläisiä kerrotaan hukkuneen, kun he omin tuumin jokea laskivat kerran olivat he pakolla saaneet erään talonpojan heitä laskemaan. Mutta tämä hyppäsi sivulla olevalle kalliolle ja kaikki venäläiset hukkuivat. Toisen kerran taas olivat venäläiset saaneet erään talonpojan kiinni ja pakoittivat häntä heitä laskemaan. Myöskin vannoittivat häntä rehellisesti sen tekemään. Mies piti valansa ja laskikin koskia taitavasti. Mutta kun tulivat raasakkaan, joka on joen uljain ja vaarallisin koski, ja mies täällä viilätti veneen suoraan kallioita kohden, niin eivät ryssät muuta uskoneet, kuin että mies tahtoi heitä surmata, ja paiskausivat joka mies koskeen vaan, unhottain kostoa ja kaikkea. Täällä ne musertuivat kallioita ja kiviä vastaan, ja hukkuivat kaikki sen arvaa. Mutta mies laski vakaana samaa suuntaa vaan, sillä kallion juuressa se väylä kulki, eikä hänellä mitään hätää valansa oli hän pitänyt, tuli terveenä alas. Erästä jokinen nimisestä miehestä, kotoisin Alakiimingin jokelasta, kerrotaan, että hän kerran karhunkeihällänsä pisti kaksi ryssää yhtä haavaa kuoliaiksi. Toisten oli hän toisen toverin kanssa suksissa ajanut venäläislaumaa takaa, siksi että näistä eräs jättiläisen kokoinen mies seisahtui ja uhkasi jokista pampullansa vaan jokinen otti keihänsä ja syöksi sen ryssään, niin että tämä kaatui, ajoi sitten toverinsa kanssa toiset pakoon. Muutoin rosvoi vihollinen kirkot hyvin tarkkaan, eikä halveksinut vähimmän arvoistakaan. 1742 vuoden sodan aikana läksi Löfvin kellon kylästä hailuotoon ja hyökkäsi siellä olevaisten ryssäin päälle. Mutta kun hänen toimensa ei satu tähän pitäjään, niin ei ole kummaakaan, ettei hänestä täällä sen enempätä muisteta eipä niitä muitakaan tämän sodan tapauksia muisteta. Muiden nimien ja muistojen johdosta mainittakoon myöskin, että kirkkosaari tietysti on nimensä saanut siitä, että kirkko ennen oli siihen rakennettu. Se oli sen ohessa sekä hautaus että mestauspaikka. Kuinka monta kirkkoa tässä on seisonut ja onko muuallakin pitäjässä kirkkoa ollut, siitä ei enää tietoa. Hämärä muisto viittaa Illinsaareen, että muka täällä ennen olisi kirkko seisonut. Jopa mainekin sen muiston mukaan taru, että muinaisessa sodassa kerran kirkonkelloja olisi upoteltu tällä saarella olevaan mutalampeen, mikä lampi muka pohjatonna on, niin ettei kelloja enää saatukaan ylös. Ainakin 15. vuosisadan loppupuolella oli pitäjällä oma kirkko, mikä sittenmin, 16. vuosisadan loppupuolella, joutui vihollisten polttamaksi. Nykyinen kirkko seisoo vastapäätä kirkkosaarta, ja sillä on seuraavat vanhat kalut, vanha hopea kalkki, päällekirjoituksella Skvande 1625, jalassa Kristus, kuva, vanha kummanlainen alttaripeite, kaikenlaisilla eläimillä ja koristuksilla koristettu, 20 ja muutamia kuolleiden virkamiesten miekkoja. Yksi vuodesta 1721, vanha mestauskirves ynnä muuta. Pappila oli ennen muinoin Karhusaarella, jossa sen raunioita vielä nähdään kirkkosaarta vastapäätä. Tämä poltettiin samassa tilassa kuin kirkkokin, Nim. Vuonna 1582 kellari ynnä kiviperustukset ja takoalustin ovat vielä nähtävinä. Luultavasti on se tämä kellari, joka on Obu Tidningarin vuodelta 1772 numero kahdeksan tuottanut sen ilmoituksen, että Issa muka ennen olisi ollut luostari, josta vieläkin kellari näkyy. Koko luostaritaru supistuu muutoin muutamiin niittyihin, jotka kuuluivat Rauman luostariin. 21. Muutamia erinomaisempia tapauksia, jotka ovat pitäjässä tapahtuneet, on E. J. Frosterus kirjoittanut muistoon. Ne ovat luettavina in emäkirkon inventariokirjassa käsikirjoituksessa. Näistä on Murman Suomikirjassa vuodelta 1865 jo enimmät julkaissut, esimerkiksi Matias nimisestä kappalaisesta, jonka venäläiset vuonna 1588 elävältä polttivat lohiverkkoihin käärittynä Jakobus Olain nimisestä pastorista, joka yhdeksän vuorokautta makasi jään alla kintaskoskessa. Ja sittenkin vielä otettiin elävänä ylös kuningas Adolf Fredrikin käynnistä isä, pappilassa 1752, ynnä muusta, jonka tähden niitä ei tarvitse täällä uudestaan julkaista. Yksi taru on kuitenkin hänellä jäänyt julkaisematta, jonka tähden se täällä kerrottakoon mainitun frosterusen käsikirjoituksen mukaan. Se kuuluu suomennettuna näin. Jakobus Olafelman 22.584 ennen kappalainen isossa kyrössä on allekirjoittanut dekretum-upsaliense. Hänestä on muistoon piirretty, että venäläiset vuosilukua ei ole mainittu, hänen vangittivat, ja että hänen täytyi rahalla lunastaa sekä oma henkensä että vaimonsakin jopa sikionkin emäkohdussa. Mainitun pastorin ovat he vangittuna vieneet kanssansa Pudasjärvelle, 14 penikulmaa iistä, eräisen paikkaan nimeltä Invivat, 23, josta he sitten päästivät hänen irti, kun ensin olivat häneltä ottaneet valan sen päälle, ettei hän meikäläisille ilmoittaisi, kuinka suuri vihollinen oli luvultansa. Mutta, kun viholliset sitten, mainitussa paikassa, laittoivat itsensä saalista ilopäihin, niin joutuivat meikäläiset heidän päällensä ja löivät heidät kokonaan. Muista pitäjän nimistä olen saanut seuraavat tiedot. Kellon kylä on saanut nimensä siten, että eräs alus, jolla oli kirkonkello tänne tuotavana, joutui nykyisen himottu nimisen sillan paikoilla pahasti kivelle, niin että koko alus meni pirstoiksi ja kello painui veden pohjaan, johon se katosi. Tämä paikka oli näet ennen muinoin järvenä, ehkä se nyt on kuivehtunut. Himottu silta on lopakan kestikiivarin vieressä, ja se puro, jonka yli silta viepi, on nyt aivan vähäpätöinen, ehkä täällä ennen jahdilla kuljettiin. Lampi, josta puro laskeupi, kantaa tästä tapauksesta saakka nimen, kellonlampi. 24. Että paikkakunta on saanut vastaanottaa siirtolaisia muistakin maaseuduista, Savosta, Karjalasta ja Hämeestä, se varmaa. Tästä asutuksesta muistuttavat esimerkiksi Oijärvet, Karjalat, Hämeenjärvet. Kerran oli näet Sauvon maasta siirtokunta muuttanut näille seuduille. Kauvan kuljettuansa erämaita sinne tänne, löytämättä itsilleen sijaa, oli yhtäkkiä muonna päivänä heidän silmänsä edessä ilmestynyt viheriäinen tieno ja sen keskellä järvi. Oi! Järvi huusivat he hämmästyneinä. He asettuivat tänne ja siitä asti kantaakin paikka nimen Oijärvi. Karjalasta Venäjän puolelta oli samaten muutamia perhekuntia tänne päin muuttanut, ja kun he seutuun mielistyivät, niin he tänne asettuivat ja kutsuivat uuden paikan Karjalaksi entisen asuntopaikkansa jälkeen. Niinpä oli myöskin, kerrotaan, tänne siirtynyt hämäläisiä, mitkä kutsuivat järven, jonka ympäri asettuivat, Hämeenjärveksi, joka on järvi alakiimingissä. Muiden nimien seasta muistuttaa Helsingin koski nykyään pari kolme virstaa merestä, Helsingneistä, joiden kavallassa luultavasti täällä muinoin rikaskalastustila oli Kyrönlahti ja Kyrönsaari putahilla, useassa tavattavasta Kyrönimestä, ja Finninkari siitä ajasta, jolloin eri väestöt eivät vielä olleet yhteensulaneet, vaan katsoivat toisiansa vieraiksi. Löytöjä ei ole tietääkseni muita löydetty kuin makkarankankaalla eteläin kylässä eräs tapparakeihäs eli Hillebardi. Se oli maannut vanhan mäntykannon juurien alla erään pienen puron rannalla. 25. Oulun pitäjä ynnä Oulun salon kappeli. Oulunimen alkuperälle lienee vaikea päästä. Muistamme Mathesiusen antaman tiedon, että kolme lappalaisia olisi naapuripitäjille i, Oulu ja Liminka, antanut nimensä. Oulas olisi siten Oulunimen synnyttäjä. Merkillistä on, että eräs kertoja limingassa vielä tiesi tästä kertoa, ehkäpä kyllä hän ei tuntenut kuin kaksi lappalaista, joista toinen oli asettunut liminkaan, toinen Ouluun. Oulun lappalaisen nimi kuului hänen suustansa oli eli Ulle. Vaikealle kuitenkin tuntuu päättäminen, ettei Kalainen Oulujoki olisi tykönsä vetänyt asukkaita jo ennen lappalaisten tuloa. Senpä tähden ei Mathesiuskaan tyydy saamaansa tietoon, vaan antaupi ennemmin nuoremman Rudvekin eriskummalliseen selitystapaan, jonka mukaan Oulu on hebrealaista alkuperää. 26. Kaupungin rientävä, toimelias elämä on haihduttanut enimmät muinaismuistot tästä, laveudeltansa vähäisestä, pitäjästä. Taru ei rakasta kaupunkielämän ulospäin käännettyä mieltä eikä kauppaliikkeen kiirurientoa. Sen tähden ei ole ensinkään odottaminen täältä paljon paikkakunnan muinaisuutta koskevia tietoja. Muistetaanpa täällä kuitenkin puhua maan mainioista jättiläisistä, ehkä näiden jättämiä muistomerkkejä ei enää ole tiedossa. Lappalais, muistoja täällä kumminkin löytyy vähän runsaammin. Niinpä niitä vielä näkyy niillä vuoriloilla, mitkä ovat Oulujoen rannoilla, esimerkiksi Korkiavaaralla ja Matokankaalla, niin kuin myöskin järvein rannoilla. Eräs talojoen pohjaspuolella kantaa vielä heistä nimensä Lappala. Ja Turkka-nimisen saaren kohdalla näytetään vielä joissa paikka, missä lappalaisten pato olisi ollut lyötynä. Väitöskirjassansa Veskriffnin Öfver Kajaneborgslän mainii E. Kastren metelin väestä, mitkä muka piti oleman kapinoitsijoita, jotka täällä Suomessa puolustivat Sigismundia Karl IX vastaan, ja joista, hänen saamainsa tietojen mukaan, vielä kuoppia ja luolia näyteltäisiin, missä nämä kapinoitsijat olivat kätkeyneet, mainiten sen ohessa hänelle kerrotuksi, että etelässä päin Muhoksen kirkosta, Oulun ja Limingan rajalla, vielä näkyisi raunioita eräästä harmaakivestä muuratusta vallista, joka olisi ollut linnan. Pihan näköinen, ja jossa tämä metelin väki olisi majailut. Kumpua, missä tämä linna on seisonut, kutsuttaisiin metelin vaaraksi. Näin kastren. Myöskin Mathesius mainii tästä metelin vaarasta, mikä hänen määräyksensä mukaan pitäisi oleman Oulun pitäjän eteläisimmässä osassa ja niin korkeana, että sille sopi nimitys tämän maakunnan vuorien Phoenix, koska sen kukkulasta selvään voi havaita seitsemän kirkkoa. Kehoitettuna näin hupaisista tiedoista koin saada selvää ensinkin metelin väestä. Havaitsin kuitenkin piankin, että niin taru kuin itse metelin väkikin oli nykyiselle miespolvelle kokonaan tuntemattomia vaan eipä sitä mainiota metelinvaaraakaan tunnettu, eikä sen paremmin muurattua valliakaan. Limingassa viittasi hämärä tietomuhokseen muhokseen, Oulunjärven seutuihin, mutta muhoksessa viitattiin taas liminkaan. Vihdoin onnistuin Oulun pitäjän rajalla saamaan sen tiedon, että vuori, jonka kukkulalta voi nähdä seitsemän kirkkoa, todellakin löytyy, mutta ei Oulussa, vaan kempeleisen päin, eikä nimellä Metelinvaara, mikä kertojasta pitäisi oleman Oulunjärven seuduilla, vaan Moukkulanvaara eli Viilaselkä. Mutta linnaa tahi muuta muinaismerkkiä, eli Rauniota, ei ollut kertoilijani nähnyt, vaikka hän siellä oli paljon kuljeskellut ja tänäkin kesänä usein siellä hevosissa käynyt. 27. Ainoa metelinimi, joka Oulussa löytyy, on Metelinmäki, se mäki, jonka päälle pappila nyt on rakennettu. Ennen oli se ollut metsätöyry kaupungin ulkopuolella, mutta on nykyään jo kaupungin keskellä. 28. Linnansaari kantaa nimensä linnan jälkeen, minkä Perbäkke 1590 rakenti, sitten kuin 1570 vuoden linnoitus näkyy hävinneen. Saarella näkyy vielä vallit ja kesken saarta kruutikellari. Saaren rannalla samaten kuin Mannermaankin vastaavalla rannalla näkyy kivityksiä. 29. Saaren pohjaspuolella oleva koski kutsutaan Linnankoskeksi. Itselinnasta ja sen kohtaloista ei säilytä kansan muisti enää mitään kerrottavaa. Sama on laita myöskin kaupungin. Näiden muistoja ja kohtaloita ovat historiakirjat ottaneet säilyttääksensä niin kuin luonnollista onkin. 30. Kaupungin kirkko, rakennettu 1763, entinen kirkko rakennettiin 1613, tallittaa muinaisista mainion Johannes Messeniusen muotokuvan niin kuin ruumiinkin. 31. Oulunsalon vanha kirkko on näillä seuduin miltei kuuluisakin. Se rakennettiin vuonna 1665, on puusta tehty, pikkuinen ja vähäpätöinen. Katto niin kuin seinät ovat täynnä kömpelöitä hengellisiä maalauksia, joiden seassa myöskin on olennoituita kuvauksia kuolonsynneistä, esimerkiksi vihasta, kateudesta, ynnämuusta, kaikki latinaisilla allekirjoituksilla, ira, invidia, ynnä muut varustetuilla. Sakaristo on niin pikkuinen, että kaksi henkeä siellä tuskin toimeen tulee. Tämä vähäinen, nykyään ihan käyttämätön, kirkko voitti ajan pitkään itsellensä suurenkin maineen paikkakunnassa. Täällä tiesi näet hengellinen, into harjoittaa kaikenlaista taikauskoisuutta ja menoa. Paikkakunnan kauppiat ja merenkulkijat, joilla oli vaarallinen kulkutehtävä, niin kuin kalastajatkin, mitkä merelle läksivät, samaten kuin muutkin matkustajat, millä oli matkatehtävä, olipa se sitten minne tahansa, kaikki ne tavan mukaan tälle kirkolle ensin uhrasivat, jotta ne täten itsillensä suosittaisivat korkeammat voimat, ja jotta matka heille näin joutuisi onnelliseksi. Tapana oli myös uhrata palatessa, jos näet matka oli onnella päättynyt. Tavalliset uhrit olivat rahat. Täksi oli säästölaatikko asetettu kirkon seinälle, mihin laatikkoon itse kukin pani roponsa. Näin kootut rahat käytettiin paikkakunnan köyhäin hyväksi, ja, kun kerrotaan tämän kassan usein olleen ransaankin, niin eivät tainneet köyhät nähdä hätää. Jokiseuduiltakin, niin kuin esimerkiksi Brahen kaupungista, mainitaan tänne rahaa tulleen. Se, joka ei matkalle mennessänsä uhrannut, se teki lupauksen antaaksensa sen eli sen verran rahaa, jos matka onnistuisi. Varsinkin kuuluu Pyhän Tapanin päivä olleen uhrauspäivä, jolloin väkeä kokoontui kirkolle paljon. Jos saapimaineeseen luottaa, niin olisi täällä ennen aikaa muutakin taikauskoisuutta harjoitettu, niin kuin esimerkiksi kirkossa ja kirkkomaalla valvomista, niin kutsuttuja Jumalan tuomioita, näkyjä, ilmestyksiä ja sen kaltaista. Uhraaminen kuuluu olleen harjoitettuna meidän aikoihin saakka, ehkä eri muodossa ja kenties salaisuudessa. Syyksi tämän kirkon näin suureen pyhyyteen saapi kuulla seuraavan jutun, kerran oli eräs pispaseuroinensa miehinensä matkustanut meritse pohjaseen päin. Matkalla joutui laiva pahan myrskyn valtaan. Myrsky ajeli laivan mereltä rannemmalle ja vei sen niin siihen salmeen, joka ennen muinoin teki Oulunsalon saareksi, vaan nyt on kuivehtunut alhaiseksi niityksi. Täällä sattui laiva semmosella vauhdilla kariin, että särkyi. Saadun avun kautta oli pispa kuitenkin pelastanut henkensä ja rakennutti sitten kiitollisuudesta Jumalata kohtaan, joka oli sallinut hänen tulla pelastetuksi tähän paikkakuntaan kirkon ja pyhitti itse ensimmäisenä paikkaa uhrilla. Näin kertoo Taru kirkon pyhyyden alkua. Tämä kirkko sanotaan olleen rikas muinaiskaluista ja kalliista tavaroista. Näiden joukosta mainii Mathesius Maljan ja hopeakannun molemmat kauniisti tehdyt, jotka silloinen maaherra Paroni Konrad Ribbing oli vuonna 1666 tänne lahjoittanut, niin kuin näkyy nimestä ja vaakunasta ja vuosiluvusta, mitkä ovat niihin piirretyt. 32 nämä ovat ynnä vanhain hopeakaluin kanssa kadonneet, ja tästä katoamisesta tietää Taru mainita näin kirkon vierisessä lääkkö eli kuivalla nimisessä talossa asui kaksi veljestä, nimiltänsä Erkki ja Perttu. Kun oli jo hopeat ja muut kalliit tavarat kirkossa nousseet niin suureen arvoon, että niiden varastaminen kannatti vaivaa ja vaaraa, niin miettivät mainitut veitikat koettaa, onnistuisiko heille asia. Pimeänä syksyönä he panivat päätöksensä toimeen. Akkunan kautta menivät he kirkkoon ja ottivat sieltä mitä otettavaa oli. Kaikki vietiin kotiin paitsi ainoastaan kalkkia, joka oli niin kallis, ettei uskallettu sitä ottaa, jonka tähden se kätkettiin erään sillan alle. Kohta sen perästä, ennen kuin varkaus vielä oli huomattu, läksivät molemmat veljet pakoon, niin kuin sanotaan Norjaan, möivät siellä kaikki varastetut tavarat, ja palasivat sitten, 40 vuotta siellä elettyänsä, taas kotipaikkaansa, missä ei kukaan heitä enää hätyyttänytkään, vaikka kyllä kaikki tiesivät, että he ne tavarat ottaneet olivat. Toinen veli kutsuttiin tästä lähin Norjan erkiksi, toinen pallas Pertuksi. Näin tästä asiasta kerrottiin. Kun mainittu pispa kulki Oulunsalon saarella katsoaksensa päätetylle kirkolle sijaa, istui hän levähtääksensä eräälle tien vieressä olevalle kivelle, mikä kivi tästä syystä kutsutaan pispankiveksi. Kivi on nykyisen tien varrella, neljänneksen päässä Oulunsalon pappilasta. Paitsi nämä pispan muistot on niitä vielä yksi. Oulun sataman suun pohjaspuolella on näet pispanletto niminen saari, josta Taru tietää mainita, että eräs pispa siinä olisi maalla käynyt pohjaseen päin matkustellessaan. Oulunsalon entinen saari on liiaksi nuori ja alankoinen niin, ettei siellä tarvitse odottaa löytävänsä muinaisjäännöksiä. Isolla vihalla ymmärretään täällä yhtä kuin rosvomista ja ihmiskiduttamista. Pahajärven vieressä on suuri kuoppa, jota pakohaudaksi kutsutaan, ja johon ison vihan aikana oli kätketty paljon kallista tavaraa. Viholliset ne kuitenkin näitäkin löysivät ja veivät. Täällä kerrottiin myös eräästä, paitsyntinen, nimisestä miehestä, jota näin kutsuttiin hänen tavallisista vannomissanoistansa, paitti mun syntini. Tämä, joka olisi ollut kotona Junttilasta, Limingalla, sai viekkaudellansa venäläiset usein petetyiksi. Monta kertaa joutui hän heidän käsiinsä, mutta yhtä monta kertaa pääsi hän taas pakoon. Kerran oli hän, vangiksi jouduttua, saanut juosta laukata kosakki hevosen jälessä, ansa kaulansa ympäri ja ansan toisessa päässä kosakki, joka häntä näin juoksutti Oulusta Liminkaan asti. Ennen aikaan seisoi jo mainitulla Turkkasaarella rukoushuone, missä tapana oli pitää Jumalan palvelusta, kun tähän saareen välistä kokoutui sangen paljon väkeä. Paikka on näet vanha lohenpyyntipaikka, jossa ennen maailmassa runsaasti saatiin kalaa. Tämän rukoushuoneen polttivat, senkin, venäläiset vuonna 1715. Sen rauniot nähdään vielä saaressa. Perus on pituudeltansa 30 jalkaa, leveydeltänsä 28. Jumalan palvelus ei kuitenkaan sillä tauonnut. Uutta huonetta ei kyllä enää rakennettu, mutta palvelus pidettiin sittenmin joko ulkona tahilikitaloissa ja on tapana pysynyt meidän aikoihin saakka. 33. Poikana ollessani kuulin Oulussa kerrottavan, että pokkitörmästä, niin kuin Linnansaarestakin, oli löytöjä ennen löydetty kannuksia, miekan kärkiä, jalustimia ja sen kaltaista. Liekö siinä perää ja jos niin on, mihin ne ovat joutuneet, siitä ei mulla tietoa. Muhoksen pitäjä ynnä Utajärven kappeli. Arkeologialliselta kannalta on Oulun pitäjä likeisessä yhteydessä Muhoksen kanssa, molemmat saman yhdistäjän, nimittäin Oulujoen, ympäri, toinen vaan toista vähän ylempänä. Muhos, muho, merkitsee höllää, kuohkeata maata, niin ikään myös hete, eli noromaata, ja on luultavasti alkunsa saanut joko muhojoen höltyvistä rannoista tahi jostakusta rämeistä, josta se sitten on koko paikkakunnan nimeksi levinnyt. Jättiläistarut eleskelevät täällä jokseen vilkkaassa muistossa ja todistavat korkeata ikää. Myöskään lappalais, muistoja, ei täällä aivan harvassa ole, useammat korkeammanlaiset ylänteet Oulunjoen kummallakin rannalla kantavat niistä joitakuita merkkejä. 34. Mutta ei ainoastaan rannoilla, vaan myöskin sisempänä järvien tienoilla löytyy lappalais, raunioita ja jättilaisten hautoja. Niinpä näitä on esimerkiksi Juorkunan kylässä Utajärven kappelissa Vesalankankaalla ja Korkeamaan harjulla, pohjaspuolella Oulunjokea. Noin kahden penikulman päässä Kosulan kestikiivarista itäänpäin, pohjaspuolella jokea, kerrottiin Pirttijärvi nimisessä järvessä löytyvän eräs saari, nimeltä Jätläissaari, jossa saaressa löytyisi kivikehiä, lappalaisraunioita ja pait näitä myös eräs niin kutsuttu jättiläiskirkko. Tämän vähäpätöisestä laajuudesta päätin kuitenkin sen olevan tavallisen suuremman lapinraunion, enkä huolinutkaan lähteä asian tähden sitä tarkastamaan. Sangin kylässä Utajärvellä on pohjaspuolella jokea maanselkä niminen selänne, jossa minä myöskin havaitsin muutamia kiviraunioita, ehkä nämä olivat nelikulmaisia. Se erinomaisuus näissä kuitenkin oli, että tulensia, joka tavan mukaan aina löydetään keskeltä rauniota, näissä havaittiin olevan nurkassa. 35. Tämä tekisi epäiltäväksi, ovatko nämä lappalais raunioita, ellei taas heidän ikänsä ja pienuutensa, joka on tavallinen lappalais, mukainen, tätä todistaisi. Seinät olivat näet ainoastaan syllänpituisia ja itse perusvallan vähäpätöinen. Mäkelän talon vieressä samassa Sangin kylässä sanottiin myös löytyvän erinomaisia jättilaisten hautoja mutta perille tultuani havaitsin niiden olevan ainoastaan tavallisia luonnon tekemiä syvyyksiä, joista vesi oli kuivennut. Sitä vastaan havaitsin vähän etämällä kaksi selvää ympyriäistä rauniota, kahden syllän levyisiä poikkimitattuina ja muutamia kyheitä samanlaisiin, ehkä jo niin epäselviä, ettei niitä minkään muotoisiksi enää juuri saanut. Nämä olivat mäen rinteellä järven rannalla lapinraunioita havaitaan myös hirvenravikolla, joka soista, entisistä järvistä, kohoapi, niin kuin Mäntyvaarallakin, kolmen neljänneksen päässä itäpuolella laitilaa, missä ne kutsutaan jättiläisten luoliksi. Samaten myös niitä on Pitkäselällä, Pilpajärvellä Pikkaralan kylässä ynnä muissa paikoissa. Hiltulan talon kohdalla Utajärvellä on erilainen muisto lappalaisten täällä olosta. Se on eräs kiviaita, joka kulkee joen poikki ja kutsutaan lappalaisten padoksi. Itse talokin mainitaan lappalaisten entiseksi asunnoksi. 36. Jättiläisistä pitäisi tarun mukaan jäkisalmi nimen muistuttaman. Tämä, joka on entinen salmi taikka suo neljänneksen matkan päässä Oulun joista engeslevään päin, sanottiin muka merkitsevän yhtä kuin jättisalmi. Tästä on löydetty vanha ruuhisuosta. Täällä sanotaan myös olevan jättiläisraunioita, mitkä kuitenkin lienevät vaan tavallisia ympyriäisiä lapinraunioita, osoittain täten miten jättiläis- ja lappalaismuistot sekoitetaan toisiinsa. Kertoessansa muhoksen pitäjästä, sanoo Mathesius, likellä Sotkajärveä, puoli kuudelta penikulmaa Oulusta joen etelärannalla, kuuluu Pyhäkoski kuohuvan vanhan linnoituksen raunioin vieressä mutta vaikka nämä sanat kyllä kuvaavat romanttisen näkyalan, niin täytyy niitä kuitenkin tyhjiksi tehdä, sillä sen mukaan mitä minä olen asiasta saanut selvää sekä likellä että loitolla asuvaisilta, ei löydy mitään linnoituksen rauniota tässä paikassa, eikä ole miesmuistissa ollutkaan. Mathesiusen sanoma on kuitenkin helppo selittää. Hän on kuullut puhuttavan eräästä Hienlinnasta Pyhäkosken rannalla. Tämmöinen hienlinna tässä tosiaan löytyy, vaan se ei ole muuta kuin korkea ja jyrkkä törmä. Linnoitusta siihen ei tarvitse ajatellakaan, sillä kansa kutsuu usein tämmöisiä luonnon tekemiä varustuksia linnoiksi. 37 vastapäätä tätä hiidenlinnan törmää pohjoisella rannalla löytyy eräs luolan muodostus veden ääressä. Näyttää ihan kuin jos Pyhä Koski raivoissansa kerran olisi kaikilla voimillansa syössyt näiden kallioin päälle, jotka tahtovat hänen kulkuansa säätää, purrut itsensä kallioihin kiinni ja niistä naukaissut suuren lohkareen. Se ontelo, joka näin syntyi kallioon, muodostaa luolan. Luola on siinä paikassa, missä veneet koskea laskeissa kulkevat ihan likellä kallioiden sivutse. Tämän luolan vieressä on muutamia kiviistuimia kalliossa, joita sanotaan jättilaisten istuimiksi. Puhuessamme pyhästä koskesta emme saa jättää mainitsematta sen pyhyyden alkua. Taru kertoo tästä tähän tapaan, oli aika, jolloin ei kukaan vielä ollut uskaltanut laskea Oulujoen kuohuvia koskia. Tuli silloin Karjalan venäläinen, jokea myöten matkustaen, ja laski kosket. Mutta kun pyhäkosken yläpuolelle joutui ja näki sen raivoilevia aaltoja, niin kauhistui hän kovin ja teki kosken haltialle sen lupauksen, jos päästät mun elävänä, niin ollos pyhä, olkoon sulle myös uhrivuodessa. Sitten otti hän karahkan, joka hänellä oli veneessä, nakkasi sen menemään koskeen ja viilätti veneitänsä tämän uivan karahkan jälkeen ja tuli terveenä alas. Tästä asti ottaa pyhäkoski joka vuosi uhrinsa, ja jos yhdeksi vuodeksi jääpikin velaksi, niin ottaa se toisena kertana kaksin. Kansa katsoo sen varmaksi, että joka vuosi ainakin yksi, jos ei useampi, on koskeen hukkuva. 38. Maantien varrella kaksi virstaa syväyksen kestikeivarista muhoksessa löytyy kivi, joka on saanut jonkunmoisen merkillisyyden. Se on niin kutsuttu ruskonkivi käsikirjoituksessaan Brives Observationes ETC. Puhuu Frosterus tästä kivestä näillä sanoilla, tähän kiveen ovat hakattuina ruotsalainen kruunu, venäläisten risti ja lappalaisten vasara, mitkä merkit eivät nyt enää niin tarkkaan ole havaittavat, vaan muutamia aikoja sitten ovat olleet aivan selviä. Se olisi näin muka ollut jonakuna rajakivenä näiden kansain välillä. Myöskin Mathesius mainii tästä kivestä yhdellä lailla, lisäten hän puolestansa, ettei näitä merkkiä nyt enää voida ollenkaan taikka ainakin ainoastaan hyvin epäselvästi nähdä. Koska tämä kivi täten mainitaan vanhoissa kirjoituksissa, ja se omassa paikkakunnassakin on saanut jonkunmoisen kuuluisuuden, niin otettakoon se likemmin tarkastettavaksi. Perille tultuani hain minä ensinkin mainitut merkit. Näitä havaitsinkin ja näin vanhain kirjoittajain siinä totta puhuneen, että nämä merkit olivat epäselviä. Nenälinalla kostuteltuani näitä, jotta selvemmin niitä näkisin, ja tarkkaan nyt näitä tarkasteltuani tulin minä siihen vakuutukseen, että asiata oltiin jokseenkin romanttiseerattu. Risti siinä kyllä näkyi, sekin vähäpätöinen, vaan ei oikeata vasarata, eikä kruunua. Oli siinä kyllä semmoinen kolo, jonka sopi vasaran pääksi saada, mutta kun se ensiksikin oli hyvin syvä ja aivan hyvässä säilyksessä, niin että se vallan selvästi näkyi ilman kostuttamattakin, kun sen sijassa muut merkit olivat vallan kuluneet ja epäselvät, niin ettei niitä kostuttamallakaan tahtonut selvään saada ja toiseksi tällä kololla ei ollut vähintäkään varrenkyhettä, jota ilman se ei vasaraksi pääse, niin se minusta näyttää sangen epäiltävältä ensimmäiseksi, onko tämä kolo sinne ollenkaan ihmisen käden kautta tullutkaan, koska se minun mielestäni helpommin sopisi yhdenlaiseksi luonnon tekemäksi reijäksi kuin ne, joita useasti muuallakin tavataan kivissä, ja joita esimerkiksi sangin kylässä tätä pitäjätä usein nähdään, ja toiseksi onko tämä kolo. Jos sen nyt ihmisen tekemäksi päättäisikin, aiottu merkitsemään vasarata. 39 ja mitä taas kruunuun tulee, niin se on yhtä vaikea saada. Vaan jos se nyt ainakin väkiselläkin on sinne saatava, niin täytyy myöntää, että se taidenniekka, joka sen kruunun sinne piirtänyt oän, oli pahanpäiväinen nurkkamestari. Mutta minusta tämä kruunu yhtä vähän pääsee kruunuksi kuin vasaravasaraksi minun nähden se ei ole muuta kuin ylipuoli kuluneesta kirjaimesta semminkin koska se, niin kuin kuvasta näkyy, ei tässä mukana, on yhdessä rivissä toistenkin siihen piirretyin kirjainten H ja M kanssa. Jos se kruunumerkiksi olisi aiottu, niin se luultavasti olisi pantu yhteen riviin toisten, valtamerkeiksi muka aiottuin, piirrosten kanssa ja sijaa ei ole muussa paikassa ollut, eikä olekaan täällä koskaan muita merkkiä nähty, kuin nyt mainitut, sitä vakuuttivat ne uteliaat ihmiset, jotka kokoontuivat kiven ympärille katsomaan minun menetystäni. Vähän syrjälle on piirretty vuosiluku 1681. Kivi on yhdeksän jalkaa pitkä ja neljä jalkaa korkea. Luultavasti on se ennen muinoin näyttänyt paljoa arvoisammalta, kun koko se kangas, jossa se seisoo, ja jonka nimi on ruskonkangas, oli tasainen ja metsätön. Ruskonkiven nimen arvelen siten tulleen, että kangas se ensinnä ruskon nimen kantoi, kenties siitä ruskeasta sammalesta, joka sillä kasvaa, ja kivi sitten saanut ruskon nimen, se, kun ruskonkankaalla oli. Niin kuin melkein kaikkia muitakin merkillisempiä kiviä ja kappaleita varustaa kansa mielessänsä tätäkin kiveä suurilla arteilla ja salaisuuksilla. Myöskin tietää se mainita, että eräs onnenhaiskelija täällä olisi kaivanutkin kultaa, vaan että hänen on täytynyt yrityksestänsä heretä, kun alkoi näkymään ja kuulumaan kaikenlaisia varottavaisia ilmiöitä. Kiveen piirretyn ristin nenät viittavat jokseenkin tarkkaan pohjaseen, etelään, itään ja länteen. Itäinen ristihaara viittaa myös Pyhäkosken ensimmäiseen pudotukseen Sotkajärvestä. Vanhojen muistojen joukkoon otettakoon myös Kähkösen talo, jossa ennen muinoin on ollut lato, missä on uhrattu, ja trattila Pyhäkoskessa, jossa on lohta uhrattu. Näitä molempia mainii Kanander mytologiassaan, mutta nyt ovat ne muistosta kadonneet, trattila kokonaan nimeksikin. Myöskin antaa sama kirjoittaja tämän tiedon, nykyri, eräs talonpoika, jonka jälkeen talokin vielä muhoksessa löytyy nimitettynä, kuuluu naapurinensa sukulaisinensa niin kohdellin kuleskelevia venäläisjoukkoja suurena sota-aikana, että veri oli jäällä juossut ja kirkko pelastettiin vihollisilta, mikä olisi tapahtunut samana vuotena. Milloin Limingan kirkko joutui venäläisten poltettavaksi vuonna 1591? Kananderin antaman tiedon mukaan koin tiedustella likempiä tietoja tästä miehestä ja onnistuin saamaan seuraavat sanomat kirjoitetuiksi. Nykyri oli huudossa oleva ja mahtava noitamies, mustaverinen ja näytänsä kolkko, jonka tähden hän sanottiinkin musta nykyriksi. Ruumiinsa puolesta oli hän hyvin pitkä ja laihakas, mutta suurilla voimilla ja notkeudella varustettu. Ruumiin voimiansa hän kuitenkin harvoin vaan ja vasten tahtoansa käytti, sillä loihtu ja noituus oli hälle rakkaampi. Kun nyt ryssät suurissa laumoissa tulivat idästä päin ja nykyrin vähäinen väkijoukko pelkäsi vihollisen paljoutta, rohkaisi nykyri heitä sillä sanomalla, että jos he pitivät itsiänsä liian vähälukuisina vihollisten rinnalla, hän kyllä esiin loihtisi jos kuin suuren joukon ihmisiä, siihen kai ei paljon tarvittu, suurempia kummia oli hän toimittanut. Hän ei tarvinnut muuta kuin kourallisen höyheniä vaan, ja niitä, kun hän ilmaan puhaltaisi, niin ne muuttuisivat sotamiehiksi. Ryssät tulivat, suomalaisten täytyi vetäytyä nykyrin talosta Valkolaan, ja silloin täytyi nykyrinkin tarttua loihtutemppuihinsa. Vaan hän puhalsi nyt ei ainoastaan kourallisen vaan säkillisen höyheniä ilmaan, ja heti muuttuivat nämä sotamiehiksi. Tästä kävivät suomalaiset urhoollisiksi ja tappeluluja nousi nyt jäällä Nykyrin talon ja Vokolan välillä. Vihdoin ajettiin venäläiset pakoon. Nykyri ajoi niitä takaa aina nenäkankaalle saakka Limingassa. Tämä tapahtui uuden vuoden päivänä. Äkkiä oli nykyri sitten ilmestynyt Limingan kirkossa, missä kansa paraikaa oli kokoontuneena Jumalan palvelusta pitämään, ilmoittanut kansalle vihollisten tuloa, ja kun kansa ei tahtonut hänen sanojansa uskoa, reväissyt aukivaatteensa ja näyttänyt veristä paitaansa. Kaiken sen pahan edestä, minkä hän tiesi ryssille tehdä, vihasivat nämä häntä kovasti ja koettivat kaikin voimin häntä vainota ja hänen perhekuntaansa rääkätä itse täytyi hänen viimein lähteä pakoon, ja hän katosi sitten tietämättömiin. Ainoastaan pojallensa oli hän sanonut, tuonne jäivät hopeani, ja samalla viitannut suohon, joka on muhos, ja Oulujokien välillä. Poika oli koettanut hopeat siitä saada, ja sen vuoksi suota kaivanut, mutta hopeat olivat kiinni lunastussanoissa, jotka isä oli unhottanut antaa, ja sen tähden ne sinne ikuisiksi päiviksi ovat jääneet. Tämä 15. vuosisadan sodista. Ison vihan jälkinä on erämaissa paljon pakopirttejä, niin kuin esimerkiksi Tunturinkankaalla ynnä muualla. Tunturinkankaan pirttiin kuuluu paljon väkeä piiloon lähteneen, mutta kun venäläiset koirankuonolaisten avulla ne sieltä löysivät, niin ne kaikki surmattiin. Ja niin pelkurimainen sanotaan tämä väkijoukko olleen, että ainoastaan viisi venäläistä tarvittiin koko joukon tappamiseksi. 40 Markuksen vaaralla sanotaan olevan neljä kappaletta pirttiä. 41. Rokuan tiettiin kertoa yhdenlainen historia kuin Tunturin kankaastakin. Tällä kertaa olivat venäläiset yhdeksän ja ne surmasivat paraillaan, ilman kenenkään vastustamatta, väkeä pirtissä, kun äkkiä talonpoika Räisänen ilmautui, joka yksin ajoi kaikki venäläiset pakoon. Isosta vihasta mainitaan myös, että venäläiset Korholassa, talon ensin poltettuansa, olivat elävältä polttaneet talon isännänkin kiven päällä. Niskakosken seudusta kerrotaan seuraavaa, kaikki väki läksi pakoon Raappana nimiseen saareen. Ainoastaan vanha Akka jäi taloon ja kätköi lattian alle. Kun venäläiset tulivat taloon ja näkivät sen tyhjänä, niin oli eräs niistä kummastellen lausunut, kas tässäpä asui ennen puhelias Akka, johon Akka, unhottaen tilansa, lattian alta vastasi, eipä niinkään puhelias. Josta hän saatiin ilmi. Hän pakoitettiin nyt ilmoittamaan toistenkin piilopaikka ja tapettiin sitten hänkin niin kuin ne. Löytöjä Kosulan talossa, puoli kolmatta penikulmaa Oulusta, on peltoa kuokittaessa löydetty kivikirves maasta kyynärän syvyydeltä. Se on luja kivenlaatua ja ulkomuodoltaan semmoinen kuin kuva kolme osoittaa, kuva ei tässä mukana. Sen pituus on seitsemän ja kolme neljännes tuumaa, leveys terästä kohden kahdella kolme neljännestä ja kannasta puolitoista. Kiven muoto osoittaa, että se on ollut kirves, melkein samanvertainen kuin se, jonka Nilsson on kuvauttanut. Mitään vartta ei ole nähty. 42. Keräsen talossa on myös löydetty kiviase, jota en kuitenkaan onnistunut saamaan sillä oli liian myöhään, ase, kun oli rikki lyöty, eivätkä palasetkaan enää tallella olleet. Tarkan kuvauksen mukaan oli sen muoto ollut semmoinen kuin kuva neljä osoittaa, ja näyttää siis olleen jonkunmoinen muodostus niistä aseista, jotka löytyvät kuvattuina Nilssonin tykönä, se tahtoo sanoa jonkunmoinen vasara. Kansa sanoi sitä nuijaksi, eli kirveeksi. Sitä oli käytetty suolan survoimeksi. Se oli sekin kuokkamaasta löydetty. Särkijärvellä on myöskin löydetty kiviase, jolla oli reikä ollut keskellä, ja jota sanottiin nuija kurikaksi. 43. Limingan pitäjä ynnä Kempeleen, Lumijoen, Temmeksen ja Törnävän kappelit. Eräs kertoja selitti Limingan nimen syntyä Mathesiusen hylkäämällä tavalla. Tänne olisi näet tullut limminiminen lappalainen, joka Antelian kalastuksen tähden olisi tänne asettunut ja nimensä jättänyt paikkakunnalle ja tämä asutus ei olisi tapahtunut yksinnä, vaan joukossa. Niin olisi esimerkiksi eräs hirvi hirvas myös tullut ja nimen antanut hirvasniemelle, samaten kuin rantorantakylälle, virkki eli virkku virkkulalle ja niin edelleen. Näistä kolmesta mainitusta miehestä tiesi sama kertoja mainita, että he kerran kalansaalista jakaessansa joutuivat toraan, jolloin hirvi ja ranto yhtyivät ja surmasivat virkun. 44. Vaikka Liminka lienee Salon, Kemin ja In rinnalla myöhemmin asujansa saanut, niin kuin sen köyhyydestäkin muinaismuistoista sopii arvata, niin täälläkin on muutamia muistoja, joita kansantaru viepilappalaisten edelliseen aikakauteen se tahtoo sanoa jättiläisaikaan. Tähän aikaan viittaa nimellänsä esimerkiksi jättiläisten kangas eli Linnankangas Koskelan taustalla temmeksessä. Täällä nähdään vielä niin kutsuttuja jättilaisten raunioita, se tahtoo sanoa hajonneita kivikehiä, lappalaisrinkilöitä. Temmeksessä on pait tätä linnankangasta myös linnanmaa, jossa myös on nähty kiviaitaus, mutta vähäpätöinen ja pieni. Sekin sanottiin olevan jättiläisrakennus. Löytyypä sittenkin vielä yksi linnankangas eli linnanmaa temmeksellä matilan takana. Huomattava on, että nyt ollaan semmoisilla maaseuduilla, jotka ovat niin alhaiset ja tasaiset, että melkein joka vaara, jolla vaan on vähänkin linnoituksen luontoa, saapilinnan, linnoituksen nimen. 45 tällä linnankankaalla on sen laatuisia raunioita, mitkä maanpinnasta kulkevat ratinmuotoisina alaspäin. Kivet ovat päänkokoisia. Mustosen kankaalla eli mäellä, kolme neljännestä Virkkulan talon ylipuolella Limingassa, sanottiin myöskin olevan jättiläiskirkko, mutta kun muutamat siellä käyneet miehet taas sanoivat siellä ei löytyvän mitään senkaltaista, niin en katsonut vaivaa maksavaksi sinne lähteä. Viimeinen paikka, missä jättiläiset olisivat asuneet, sanottiin olevan tornion puustelli. Lapinraunioita löytyy muutoin esimerkiksi Pukamaalla, pikku ylänne törnävässä linnanmaan vieressä, samaten kuin mutstikkakankaalla ynnä muissa paikoissa. Muutoin on Lapinniemi Lumijoella pienemmässä määrässä samaa Limingalle kuin Tervola Kemille, lappalaismuistojen keskuspaikka. Limmi, lappalainen, joka olisi nimensä antanut paikkakunnalle, sanotaan rakentaneen asuntonsa merta likeisemmän selänteen päälle, mikä selänne tästä oli saanut nimensä lapin kannas. Tämä kangas eli selänne, joka puoliympyränä juoksee lumijoelle päin, on näiden alankomaiden ensimmäinen rintasuoja merta vasten. Kankaalle noustuamme, 46, havaitsimme vanhojen lappalaiskotain jälkejä, joiden hävinnyt ja hajonnut tila viittasi hyvin ammoisiin aikoihin. Mitään mahdotonta se ei ollut, että, kuten kansa arvelee, nämä jäljet ovat jäännöksiä limmin ikivanhasta majasta. Tavallista laatua nämä rauniot eivät ole, vaan nelikulmaisia. Myöskin oli niissä havaittavana se erilaisuus, että keskellä rauniota oli pienempi nelikulma, sekin kivestä, luultavasti tulen sijaksi aiottuna. Nämä rauniot olivat siis samaa lajia kuin ne, mitkä löydettiin maanselältä Utajärven kappelin Sangin kylässä, eivätkä siis oikeata lappalaislaatua, ehkä kyllä heidän asemansa hyvin sopii lappalaisten asuntopaikalle. Sillä, kun harjulla seisoo ja katselee sitä tasankomaata, joka harjusta levenee merelle saakka, niin juontuu helposti mieleen se aika, jolloin meren aallot löivät leikkiänsä Lapinkankaan juuressa. Ja silloinpa kangas olikin vallan sovelias kalastaville. Mitä raunioihin tulee, niin ne olivat tavallista suuruutta kahdeksan jalan pitkillä seinillä ja luvultansa kolme. Yhdessä niistä, joka muutoin oli kaikista selvin, ei havaittu mitään tulensiaa eli takkaa. Metelinimiä kohtaa meitä Limingallakin ainakin yksi, Metelin kangas, joka on kivikangas kahden neljänneksen päässä Lumijoen kirkosta, Sallisen vieressä. Tällä kankaalla ei kuitenkaan ole muuta merkillisyyttä kuin että siinä sanottiin ennen löytyneen muutamia raunioita. Myöhemmistä ajoista on Limingalla myös muutamia muistoja, mutta nämä eivät sentään ole noita muinaisia paljoa selvemmät. Virstan päässä nykyisestä kirkosta menee valtatie pohjaiseen päin pienen kummun ylitse, josta kummusta taru tietää kertoa, että se on entisiä, jalompia aikoja ja tapauksia nähnyt, vaikka kyllä nykyinen polvi huolimatonna sen yli kulkee tietämättä siitä, että se polkee vanhoja muistoja. Tässä on näet seisonut kaksi kirkkoa, kumpikin muistossa surullinen, kumpikin muistuttava verisistä naapurisodista 16. vuosisadan loppupuolella. Kumpikin vihollisen polttama, tulen saaliksi joutunut. Näiden tapausten vuosiluvut ovat 1589 ja 1591. Kuitenkin mainitsee Mathesius, että Limingan kirkko on kolmekin kertaa poltettu, ja J. Snellman, että se poltettiin myös vuonna 1582, jolloin venäläiset myöskin kävivät Pohjanmaalla. 47, olisiko se tämä kirkon kolmas palo? Silloinpa olisi tämä kumpu ollut ihan kuin tulisoittona näissä rauhattomissa ajoissa. Vaan eipä tähän kyllä. Kumpu kantaa lisäksi nimen linnukka, se tahtoo sanoa pikkulinna. Tämmöinen nimi ei olisi suotta sille annettu, koska sen luonto itsessään ei ole semmoinen, joka jotain suojelusta tarjoisi, niin kuin laita on muiden paikkain, mitkä näillä seuduilla ovat linnan nimiä saaneet kannettaviksi. Luultavaa on sen tähden, että tässä joku linna on ennen ollut. Eräs kertoja tahtoikin muistaa kuulleensa, että tässä ennen maailmassa, ennen isoa vihaa, oli ollut linnoitus. Mutta mitään tarkempaa tietoa ei ollut tästä asiasta saatavana. 48. Paljon selvempää tietoa ei tiedetty antaa toisestakaan muistosta, ehkä tämä on jo kirjoitettuun historiaan kuuluva. Sillä paikalla, missä nyt kirkko ja likimmiten kirkontapuli seisoo, on näet ennen ollut linnoitus varustettuna maavalleilla ja puumureilla. Tästäkin linnoituksesta mainittiin vaan, että se kuului ison vihan edellisiin aikoihin mutta nähtävästi on tämä linnoitus sama, missä asukkaat urhollisesti tekivät venäläisille vastarintaa vuonna 1591, ja mistä ammuttiin nahalla päällystetyllä puutykilläkin vasten vihollisia, jotka ammuntaa niin oudoksuivat, etteivät voineet mitään tehdä linnoitukselle, ennen kuin epähuomion kautta, tykkiä ladattaessa, koko tykki herkesi laukeilemasta, jolloin venäläiset pääsivätkin voitolle. 49. Tämä linnoitus kuuluu olleen nähtävänä vielä meidänkin päivinä, siksi että kirkko sinne rakennettiin linnoituksen päälle. 50. Isosta vihasta kerrotaan tavallisia murhaamisen kohtauksia ja hirmutöitä, ja tähän rauhattomaan aikaan viedään kaikki muistot, missä vaan surma ja kuolema ovat aineina. Isoon vihaan viedään näin esimerkiksi eräs niin kutsuttu kalmisto, joka on törnävän pappilan vieressä. Tämä Limingan pitäjä se onkin, jolla on kerrottavana hirmuisin tapaus kaikista tämän ajan hirmuisista tapauksista, kertomus äitistä ja hänen seitsemästä lapsesta, hevosen ruumiista ja seitsemästä ihmisruumiista, mitkä kaikki perätysten käytettiin ruvaksi, kunnes viimein tuli lasten vuoro, joista vielä kaksi kerrotaan ruumiillansa ravinneen jälkeen jääneitä omaisiansa. Tapaus tapahtui Haaran talolla emäseurakunnassa. Suuria vaiheita Pohjanmaan asutuksessa matkaan saatti myös iso viha. Muistoja tästä on Limingalla esimerkiksi nimissä Kyrö, Väisälä, Karjala, kaikki Lumijoen Lapinniemellä. Kyrön ensimmäiset asukkaat sanottiin olevan Hämeenmaasta, Karjalan Karjalasta, ja Väisälän asukkaista sanoi kertojani itsensä olevan viidenneltä polvea siitä suvusta, joka ison vihan jälkeen muutti Väisälänmäeltä Savossa tänne tähän paikkaan ja nimitti uutta asuntopaikkaa vanhan jälkeen. 51. Muita merkittävämpiä nimiä on Soini, Talolapinniemellä, josta Kanander mytologiassaan mainii, että se olisi erään Kalevan pojan rakentama, joka oli muka yhdessä päivässä tänne soutanut Paltamolta asti. Tarua ei enää tunneta. Pappisaari, entinen saari, nyt niitty Törnävän joen rannalla, jossa kerran oli eräs pappi surmattu, milloin ja miten, on tietämätöntä. Pispanmäki ja Pispanperä, molemmat temmeksellä, mitkä taas kuuluvat lukuisiin pispataruihin. Edellinen kerrottiin saaneensa nimen siitä, että eräs pispa kerran oli pahan ruton aikana täällä haudannut joukon ihmisiä, luita onkin täältä löydetty. Jälkimmäinen taas siitä, että se oli perimmäinen paikka, jossa pispa kulkiessaan täällä päin oli käynyt, pellosta sanottiin ennen löytyneen suuri rautakuula. Siikajoen pitäjä ynnä Revolahden, Paavolan ja Frantsilan kappelit. Jo enemmän kuin 80 vuotta sitten nim. Niin. Vuonna 1783 tutki Kanander tämän pitäjän muinaismuistoja ja julkaisi havaintonsa saman vuoden Obu Tinningarin 24. numerossa. Tästä syystä en katsonut tarpeelliseksi uudestaan käydä näitä paikkoja tutkimassa. Liitän tähän siis ainoastaan muutamia vanhempia nimiä ynnä tarkempia tietoja linnan ja pesuankankaan linnoituksista, joista Kanander antaa liian vailinaisen kertomuksen. Vuorenkankaan kohdalla kulkee Siikajoen poikki vedenalainen kivisilta, joka veden matalalla ollessa näkyy noin kahden kyynärän syvyydeltä ja nimitetään jättiläisten sillaksi. Puhuessani niin pitäjän muinaismuistoista mainitsin sielläkin löytyvän samanlaisen kivisillan, nimeltä Hiidenpato, jonka ohessa tein sen muistutuksen, että se on mahdollista, että silta olisi ihmisten rakentama esteeksi muka niitä vihollisia vastaan, mitkä entisinä sodan aikoina tulivat jokea alas. Luultavasti on tämä jättiläisten silta aiottu samaan tarpeeseen, sillä muutoin ei ymmärrä sen tarkoitusta. Lappalais-muisto elää täällä ainakin kahdessa nimessä, Lapinniemi-Siikajoella eteläisellä rannalla ja Lappi-Kylä-Paavolassa. Tapahtuneista asutuksista puhuvat muiden joukossa talon nimihämet Siikajoen rannalla, siirtokunta Hämeenmaasta ja Matilanperä-Paavolassa, joka paikalla elävän muiston jälkeen on siirtokunta Maaningalta Savossa. Paavolassa, niin kuin Salonkin pitäjässä, kerrottiin niin ahkerasti eräästä täällä olevasta ristinmuotoisesta kirkonrauniosta, että vanhanaikuinen ristihauta jo alkoi muodostua Toivovassa mielessäni, kunnes mä vihdoin onnistuin tulemaan raunion perille, hemmin talon vieressä, ja havaitsin sen raunion olevan ainoastaan kirkonperuksen, ristinmuotoisen, mutta tämän aikuisen, kristillisen. Tähän oli näet päätetty rakentaa kirkko, mutta syystä tai toisesta sitä ei sitten sinne rakennettukaan. Kokon kestikiivarin vieressä näytettiin mulle hautapakka niminen paikka, johon mainittiin ruumiita haudatuiksi ison vihan aikana. Paikan omistaja oli siihen aikonut kuokkia itselleen pottumaan, vaan lakannut kuokkimasta, kun oli luita ja pääkaloja alkanut näkyä. Se oli vähän tervahaudan näköinen. Revolahdella löytyy sielläkin taas metelinkangas niminen kangas, mutta ilman muuta merkillisyydettä se oli kivinen santakangas vaan. Toinen metelikangas sanottiin olevan Pehkolan kylässä Paavolassa eteläpuolella jokea ja sen päällä samanlainen linna kuin linnankankaallakin, alemmalla. Kertoja oli kertomuksessaan kuitenkin yksin, enkä ollutkaan minä tilaisuudessa tutkimaan hänen kertomuksensa todenperäisyyttä. Mitä nyt tulee jo mainittuihin linnoituksiin, niin on ensinkin huomattavana se seikka, että ne ovat toisiansa niin likellä. Kun ei mistään pitäjästä pohjaspuolella Siikajokea tämänkaltaisia linnoituksia ole löydetty, Metelinkirkko Iissä ei tule kysymykseen, koska sen tarkoitus nähtävästi on ollut erilainen, niin kohtaa meitä täällä äkkiä kaksikin kappaletta ainoastaan neljänneksen välillä toisistansa. Molemmat ovat näet Paavolassa, toinen kankaalla, toinen Pesuankankaalla. Linnankankaan linnoitus, Mäkelän vieressä Pehkolan kylässä, on soikea, pikkukivistä tehty muuri, nyt jo hävinnyt ja vallan huonossa tilassa, maata ja puuta päällä. Muurin korkeus on parahimmassa paikassaan ainoastaan kaksi jalkaa, sen leveys taas, joka on vaikea tarkoin määrätä syystä, että muuri, hajonneena kuin se on, ei selvään nouse maasta, on pantava noin 4 a 6 jalaksi. Vielä vaikeampi on havaita portteja. Muutamista maahan painuneista paikoista voi kuitenkin nähdä, että muurilla on ollut neljä semmoista, jokseenkin säännöllisesti toisiansa vastapäätä. Muurin ulkomuotoa osoittaa tästä puuttuvalla kuvalehdellä kuva 5. Pääsunnaltansa käypi se pohjasesta etelään, on pituudeltansa muurien kanssa 93 jalkaa ja leveydeltänsä 62. Nykyisessä tilassaan ei tarjoa muuri mitään suojelusta vaan näyttääpä kuin se ei ennenkään olisi minäkänä turvana itsessään ollut, koska ei näy merkkejä sen vieremästä. Kuitenkin on luultava, että muuri on varustukseksi, eli linnoitukseksi aiottu, sen asema todeksi näyttää, sillä sen puolesta on sen turva hyvä. Eteläpuolella Siikajokea kulkee näet tässä paikassa selänne vasten jokea ja loppuu tässä vuoren Tähän niemekkeeseen on linnoitus asetettu. Niemekkeen ja joen välillä on alhainen tasamaa, joka kenties oli linnoituksen aikoina vedenalainen, mutta itse niemeke loppuu niin jyrkillä seinillä, että muutamissa paikoissa olisi melkein mahdotonta päästä ylös, elleivät nyt jo siihen juurtuneet puut ja pensaat ylöskeipeemistä auttaisi. Näiden avulla sinne nyt hyvinkin pääsee, mutta kun näitä ei ollut, niin on luonnollista, että jyrkät seinärinteet olivat parhaat puolustajat rynnäkköä vastaan. Joki on muutoin kiviheiton matkaa niemekkeestä, jonka ympäri se kiertää. Paikasta ei tiedetty antaa selitystä eikä taruakaan. Sama oli laita myös pesuankankaan sekä salostenkin linnan, joista ei myöskään mitään muistoa enää ollut jäljillä. Mitä pesuankankaan linnoitukseen tulee, niin kutsuu sitä väestöjättilaisten linnaksi jopa haudaksikin. Se on sama kivimuuri, josta Kanander mytologiassaan näin puhuu. Pesuankangas, Kiviylänne, Jossama syyskuun 16. päivä 1783 hajotin neljä kivikumpua. Se on suuri kiviympyrä, vanhan vallituksen eli linnoituksen näköinen linnat kahdella portilla, ja seisoo vallan jyrkällä mäellä, sisältänsä on se matala ja sileä ilman kivittä, mutta ulkoa harmaasta kivestä muurattu. Kenties on se samanlainen kalmisto kuin esimerkiksi Kalmasaari Mangilan järvessä. Näin Kanander. Mitä ensin hänen kuvailmansa tulee, niin on merkittävä, että mäki, jonka päällä linnoitus seisoo, ei ole niin vallan jyrkkä, ei ainakaan nyt enää eikä läheskään niin jyrkkä kuin linnan kannas. Muurattu ei tämä linna ole enemmän kuin muutkaan samankaltaiset linnamme, vaan irtanaisista kivistä kokoon laadittu. Myöskin havaitaan siinä yhtä selvästi neljä kuin kaksi porttia, joten se tuleekin muiden linnain laatuiseksi linnankankaan linnoitukseen verrattuna on tämän linnan omituisuus sen muurin vahva leveys. Linnankankaan muurin suurin leveys oli vain kuusi jalkaa, mutta pesuankankaan on 12 saakka. Korkeus ei täälläkään ole suuri, suurempi kuitenkin kuin edellisen. Se oli korkeudeltaan kaksi jalkaa, tämä on kahdesta aina kuuteen saakka. Mitat ovat muuten muurien mukaan, pituus 106 jalkaa, leveys 74. Ylänne, jonka kukkulalla linnoitus seisoo, on luultavasti ennen muinoin ollut saarena. Että se olisi ollut kalmisto, niin kuin Kanander miettii, on tuskin luultavaa. Tämmöisiä olisi silloin pitänyt oleman tiheämmässä ja semmosissa seuduissa, missä ihmisiä ennen on tietysti ollut. Mutta niin ei ole laita, koskee salolla, eikä kemillä, eikä illäkään, mitkä nähtävästi ovat tämän maanpuolen vanhimmat asutuspaikat, ole tämmöisiä. Ja jos pesuankangas olisi kalmisto, niin pitäisipä samalla syyllä linnankangaskin niin oleman. Mutta mahdoton ymmärtää olisi tässä tapauksessa, min mintähden juuri tämä paikkakunta tarvitsisi kaksi kalmistoa näin likellä toisiansa, koska ei ole syytä luulla, että tässä paikkakunnassa väestö, eikä kuolevaisuuskaan, olisi ollut suurempi kuin muualla. Pikemmin voisi tehdä sen arvelun, että nämä muurit olisivat kahden, keskenänsä riitelevän, suvun taikka heimon varustuksina ja linnoituksina, joista he toisiansa valvoivat ja joissa hakivat suojaa rynnäkköä vastaan. Missä ne hautakummut ovat olleet, joita Ganander mainii hajottaneensa, ei enää havaita, elleivät ne kenties olleet siinä paikassa muuria, missä näkyy muutamia syvyyksiä, kuvassa merkityt ympyrät, mikä kuitenkin olisi jokseenkin kummallisia. Luultavasti ne seisoivat mäen rinteellä. Limingan linnan nimien johdosta tein sen muistutuksen, että ylänteet ja mäet, jotka äkkiä ja jyrkästi nousevat maapinnasta, niin että ne tarjoavat luonnollista varustusta, ja joilla on jokseenkin säännöllinen ulkomuoto, saavat näillä tasankomailla linnain nimen, varsinkin jos ne seisovat yksinänsä. Uuden todistuksen siihen antaa taas tämäkin pitäjä, jonka Mangilan kylässä tämänkaltainen ylänne seisoo, josta nimitetäänkin se talo, joka sen päälle on rakennettu, linnalaksi, vaikkei siinä koskaan ole mitään linnaa ollut. 52. Salosten pitäjä, ynnä vihannin kappeli. Salosten eli Salon pitäjä on pohjoisen Pohjanmaan vanhin asutuspaikka, niin kuin sen lukuisat rauniotkin osoittavat. Se on myöskin ainoa täällä kysymyksessä olevista pitäjistä, jonka nimen perästä ei tarvitse epäilläkään. Salo on salo, metsä, metsästynyt paikka, varsinkin saari. Nimen alku on sillä selitettynä. Vihannin nimestä kerrotaan näin, muinaisena aikoina tuli tänne kolme miestä Hämeenmaasta ja asettuivat sen järven ympärille, mikä on nykyisen kirkon vieressä joka asettui nykyisen kirkonrannan vastapuolelle, kuitenkin pian huomasi tulleensa metsän puolesta petetyksi, jonka tähden hän, katsoen vastaisella rannalla olevata metsää, huudahti, ei, tuollapa vihanta metsä, sinne minä lähden. Tästä sitten paikan nimi, vihanta, josta ruotsin kieli on tehnyt vihanti. Tämänkin pitäjän maatumishistoriasta tuotakoon muutamia muistoja, Paihendrin vaaralta on muinoin löydetty laivan emäpuu, kööli sekä osa rungostakin. Poikainvaavalla näkyy vielä veneen valkamia ja täältä on myöskin löydetty veneen palasia, joissa on nauloja istunut. Kastelin vieressä on harjulta löydetty aluksen kappaleita ja samasta syystä on laivanvaara saanut nimensäkin. Kaikki nämä ovat nyt kaukana merestä. Myöhempiä nimiä ovat. Kirkonluoto, tähän aikaan Jomannermaata, missä kirkko ennen vuotta 1622 on seisonut, siksi että se siitä muutettiin, kun suuri kirkkovene täynnä ihmisiä joutui haaksirikkoon ja ihmiset hukkuivat, ja Annansaari, sekin Jomannermaata. Kirkonluodolla näkyy vielä epäselviä merkkejä vanhasta kirkon sijasta, nelikulmainen kiviperus vastapäätä nykyistä kirkkoa entisen lahdelman sisäpuolella. 53 maatumishistoriaan kuuluvia nimiä ovat myöskin puolen neljänneksen matkan päässä merenrannasta Salonkylän takana niityn vieressä olevaiset Siian apaja ja Silahkan apaja, mitkä nimillänsä osoittavat, että siinä ennen on nuottaa vedetty. Kirjoitukset mainivat myös, että 1500-luvun loppupuolella on nuottaa vedetty nykyisen pappilan kohdalla. Jättiläistarut elävät täällä ja ovat samaa laatua kuin muuallakin. 54 jättiläiskansasta muistuttavia nimiä ovat vielä jättiläishaudat ja jättiläisten linnapattiojen kylässä, joista alempana laveammin. Lappalaisista kantaa melkein jokikinen korkeampi kumpumerkkejä, ja niiden raunioita löytyy tässä pitäjässä niin tiheään, että oikein kummastuttaa. Näiden joukosta mainittakoon seuraavat, Kopsan kylässä Mäntyselkä nimisellä harjulla on lapinröykkiöitä, hajouneiden ympyrämuurien näköisiä, jotka poikkipäin koko rauniota ovat 16 jalkaa, ja sisäpuoleltansa, sen mukaan kuin voipi alkukehään nyt enää määrätä, noin 8 a 10 jalkaa, siis suurenlaisia kyllä. Viisi kappaletta tämmöisiä havaitsin selvään, mutta pait näitä oli harjulla useita muitakin epäselvempiä merkkejä tämmöisistä. Kolakankaalla Kangasniemen vieressä näin myös muutamia hämäriä raunioita, joista kuitenkin yksi oli selvempi. Hummasten vaara, jättilaisten muinainen asuntopaikka, kantaa sekin rinteellänsä Lapin raunioita. Sama on laita Mustikkavaaran, Paihenjinvaaran, Poikainvaaran ja Rullanmäen. 55 vihannissa on niitä lehmikankaalla epäselviä, viiankankaalla ratinmuotoisia kivikehiä, jotka kulkevat alaspäin, maahan, ja joita kansa, Kumma kyllä, kutsui linnoiksi, ja mustakankaalla sekä vähän metsän osassa. 56 nämä ovat kaikki ulkomuodoltansa ympyräisiä, mutta nelikulmaisiakin kiviraunioita havaitaan täällä, esimerkiksi Jylhävaralla, jossa niitä on koko joukko melkein neljänmuotoisia. Ne ovat huoneen perustuksen muotoon kokoon ladotuita kiviä, joka seinä noin 12a14 jalkaa. Tämän perustuksen sisällä on vielä toinen pienempi samanlainen, joka luultavasti on tulensijaksi rakennettu ja jonka seinät ovat noin neljä jalkaa pitkät. Nämä nelikulmaiset rauniot ovat täällä, niin kuin muuallakin, jossa niitä näin, epäselvempiä kuin ympyräiset. 57. Mutta hupaisemmat kaikkia näitä ovat ne muinaisjätteet, jotka löytyvät Kastelin talon vieressä Pattioen kylässä, vähän enemmän kuin kaksi peninkulmaa meren rannasta. 58 virstan päässä kastellista kohoa kangasylänne, nimeltä Linnankangas, ja tällä ylänteellä on muinainen kivimuuri, joka nimitetään jättiläisten linnaksi elikkä, pitäjän jälkeen, salosten linnaksi. Muodoltansa on tämä muuri samanlainen kuin Siikajoen vasta kuvatut muurit ja kuin metelinkirkko, iissä se tahtoo sanoa se on soikea. Mutta näistä eroaa se silmin nähtävällä tavalla kaikin puolin suuremmalla tukevuudellansa. Jo ensimmäinen silmäys vakuuttaa varmaan, että muuri on varustukseksi rakennettu. Sen todistavat muurin korkeus ja leveys, niin kuin sen luonto ja asema. Sen todistaapi myös linnan nimitys, joka sille aina annetaan. Linnoitus, joka pääsuunnaltansa kulkee pohjasta etelään, on asetettu ylänteen päälle sillä tapaa, että yksi sen pitkäseinistänsä on käännetty mertavasten. Tällä puolen on ylänne aivan jyrkkä, joten linnoitus siltä puolen on vakava päällekarkausta vastaan. Niin kuin muillakin linnoituksilla on tälläkin neljä porttia, säännöllisesti toinen toistansa vastapäätä. Mutta maanpuolisella pitkäseinällä näkyy paitsi säännöllistä porttia vielä kaksi muutakin, kummallakin puolella tätä. Jos nämä aukot ovat varsinaisia portteja vai sittenmin, kaivamisen taikka eläinten tallaamisen taikka muun kautta sinne tulleita satunnaisia aukkoja vaan ei voi tarkoin määrätä, koska ne ovat jokseenkin epäselviä. Mutta edellinen tapaus, se on jos ne olisivat varsinaisia portteja, osoittaisi, että linnoitus merenpuolelta odotti vihollisiansa, ei maanpuolelta, koska maanpuoleen päin oli kolme porttia, mutta merenpäin ainoastaan yksi. Jos muuritkin otetaan lukuun, on linnoitus pituudeltansa yhtä suuri kuin 175 jalkaa ja leveydeltänsä yhtä suuri kuin 112. Muurin leveys on noin 20 jalkaa, sen korkeus 6a8 jalkaa. Kuitenkin on korkeus ennen ollut suurempi, sillä muurin sivut osoittavat selvästi, että muuri on ajan kuluessa vierinyt alas ja tämän kautta tarpeettomasti itseänsä levittänyt. 59. Näin leveillä ja korkeilla muureilla tarjoaa linnoitus, joka lisäksi on ylänteen kukkulalla, varmaa suojaa, miltei vielä nytkin. Maanpuolella eivät kuitenkaan mäen rinteet ole niin jyrkät kuin mereen päin. Ylänteeltä näkee merenrantaa ja Brahen kaupunkia. Tänne päin on maa leikana, niin että helpoin havaitsee, että Pohjanlahti ennen maailmassa ulottui ylänteen juureen asti. Ja tästä ajasta linnoitus lieneekin. Se olisi siis ollut joku merilinna. Sen sivukuvaa osoittaa kuvalehdellä kuva 7. Muurin sulkemasia, eli linnoituksen lattia, on tasainen. Mutta sekä tämä lattia että itse muurikin kantaa merkkejä kaivamuksista. Minun tietääkseni ovat viimeiseksi sotavuosina 1854-1855 tohtori Ehrström ja postimestari Vallenius täällä tehneet kaivamisia, vaan eivät mitään löytäneet mutta ulkopuolella muuria oli tässä tilaisuudessa saatu löytö, josta täällä annettakoon kuvailma sen mukaan kuin postimestari Vallenius siitä on suullisesti kertonut. Se oli luupala, neljä tuumaa leveä, kaksi ja kolme tuumaa korkea, puoli tuumaa paksu ja muodoltansa semmoinen kuin kuva kahdeksan osoittaa. Luupala oli kaareva eli kupea, onsipuoleltansa, konkav, valkea, kuperapuolelta, konveks, ruskea laitoja myöten oli laitettu ympyräisiä koristuksia, niin kuin kuva osoittaa. Ylilaidan puolessa oli paitsi tätä reikä, jonka reijän ylikanta näytti kuluneelta. Luupala oli kesken poikki. Tämä luulevy, joka kenties oli joku palanen luupantsarista, on, paha kyllä, kadonnut, eikä vielä löydetty. 60. Pait tätä linnoitusta säilyttää linnankangas muitakin muinaisjätteitä. Ylänteen selällä on näet joukko kiviroukkioita, joita kansa kutsuu jättiläisten haudoiksi. Vaihtelevalla korkeudella kohoavat ne maasta, kulkevat yhdessä rivissä linnoituksen pohjoisella ja eteläisellä puolella ja näyttävät sangen vanhoilta, laskeuneilta ja hävinneiltä. Nämäkin näyttävät jälkiä edellisistä tutkimuksista, sillä useammat kummut näyttivät hajoitetuilta ja muuan avoinkin hauta ammoitti meitä vastaan. 61. Koska meidän tietääksemme ei ole julkisesti annettu mitään tietoa näistä vanhoista tutkimuksista, katsoimme tarpeelliseksi kaivattaa pari hautaa, saattaaksemme täten antaa jotakuta tietoa hautojen rakennustavasta ja sisällisestä tilasta. Tässä tarkoituksessa kaivatimme kaksi hautaa. Ensimmäisellä, joka oli pohjoisin eli koillisin linnoituksesta, oli 3A4 syllän poikkimittainen ja puolen syllän korkeuinen kumpu. Ylinnä kummulla makasi nelikulmainen litteä kivi, kaksi kyynärää pitkä, yhden kyynärän leveä, yhden myös paksu. Tämän ympäri oli laadittu suurempia kiviä. Kun oli kummun päällys, jonka ympärys oli suuremmista kivistä kuorittu, alkoi kerros santamaata, pienempiä kiviä seassa, silloin tällöin joku suurempi kivi joukossa. Tällainen kerros piisasi lakkaamatta aina muutamain kyynäräen syvyydelle saakka, jossa ylen suuri kivi kohtasi, estäen kaikkia yrityksiä päästä syvemmälle. Kun kaivamisella koetimme kiertää tätä kiveä, satuimme savikerrokseen, jota katsoimme haudan pohjaksi syystä, että kerros ihan äkkiä alkoi, eikä näkynyt mitään jälkeä sekaantumisesta tahikoskemisesta. Aika lienee muutoin painanut kovasti kummun päälle ja litistänyt hautaa, sillä lomia ja ontevuuksia nähtiin vallan vähän kivien välissä. Home, joka siellä täällä näkyi, osoitti kuitenkin, että maata oli muinoin koskettu. Toisessa haudassa, jonka kumpu poikkimitattuna oli neljä syltää leveä ja kaksi kyynärää korkea, olivat kivet suurempia kuin edellisessä. Maa oli jokseenkin samaa laatua kuin siinäkin, mutta tämä oli nähtävästi reikäisempi ja ontervampi. Tätä hautaa kaivatimme me kolme syllän leveään aukkoon, poikkimitaten, ja tunkeilimme syllän syvyydelle maahan. Kyynärän syvyydeltä löydettiin kiven alta litistetyitä haavan lehtiä ja toisen verran syvyydeltä palanen koivun kuorta, torven mukaiseksi kierrettynä, jota kaivajat hämmästyneenä viskasivat menemään, arvellen sen olevan jättilaisten kurkkutorven. Alempana näkyi hiiltä. Maakerros oli muutoin muuttumatta samanlainen, siellä täällä vaan muutama suurempi kivi. Vihdoin väheni ontevuus selvästi, ja tiheä santakerros alkoi, josta päätimme olevamme haudan pohjalla, koskei maa enää näyttänyt kosketulta. Muuta merkittävää emme löytäneet, ei luuta eikä metallipalasia. Luultavasti ovat nämä jättilaisten haudat vietävät jättilaisten linnan kanssa yhteen. 62. Linnoja kysellessäni tulin ma myös viedyksi linnasten kankaalle vihannissa. Tämä linnasten kangas osoittaa selvästi, millaiset ne vuoret ja harjut pitää oleman, joille kansa antaa kunnioitusnimen linna. Ja missään paikassa ei ole tämä nimi harjulle annettu suuremmalla syyllä kuin tässä, jossa nimi on melkein luonnollinen. Kankaan rinteellä koho santa-aaltoja muurien näköisiksi, jotka kulkevat kankaan ympäri. Koska näitä santamuureja on monta, niin on luultavasti tästä annettu nimelle monikon päätekin, linnasten kangas se tahtoo sanoa useain linnain kangas, sillä ne näyttävät tosiaan linnoilta eli valleilta. Näyttää ihan juuri kuin jos kerran muinaiseen aikaan meren allot, ylänteen ympäri lainehtien, yhtäkkiä olisivat jähmettyneet ja muuttuneet mullaksi ja sannaksi, niin selvään seisovat he vielä aaltojen muotoisina. Ja ylänteen kukkulalla on sitten vielä jokseen säännöllinen soikea santamuuri eli aalto, joka kokonaisena kulkee koko kukkulan ympäri, sulkien sisällänsä koveran lakean 156 jalan pituudelta. Tämä aaltovalli, joka sekin on sannasta ja pikkukivistä, on erittäin se, joka tekee ylänteen niin linnoituksen kaltaiseksi. Ettei se kuitenkaan ole ihmisten tekoa, se varmaa. Mutta se kyllä mahdollista, että lappalainen väestö ennen muinoin on käyttänyt tätä linnaa poronpelloksi se tahtoo sanoa semmoseksi paikaksi, johon porot kaikki ajetaan yhteen, kun niitä eroitetaan ja vasikat merkitään. Ajatteleminen on tässä tapauksessa, että Santavallin päällä vielä oli joku korkeampi puuaitaus. Mikä minun tähän luuloon sai, oli etenkin muurin ulkopuolella oleva yksinäinen lappalaiskodan raunio, joka oli muurin toisessa päässä juuri sillä paikkaa, missä muuririvit lähenevät toisiansa ja muodostavat kujankaltaisen suun. Tavallisesti ei näe yhden raunion seisovan yksinäisenä, vaan aina on niitä kolta. Täällä ei kuitenkaan näe mitään jälkeä muista. Kun otin raunion sisään vierineitä kiviä pois, näkyi yhdessä paikassa hiiliä, ja kivet osoittivat tulen vaikuttamia merkkejä. Luultavasti on tämä raunio joku vahtikodan sija. Salolla on myös vanhoja pappismuistoja, ja sen kirkkokin on muistokas. Kirkolla on seuraavat vanhat kalut, ensimmäinen kuva Maariasta lapsen kanssa. Kuva seisoo kauniissa kaapissa, jolla on kahdenkertaiset ovet, joita saatetaan sulkea. Maarialla on kultainen mantteli, ja muutoinkin on kuva vallan kaunis, ja kunniataivas on laitettu sen yli. Ovien sisäpuolella on kauniita öljymaalauksia, ja varmaan mahto se tehdä oikein lumoavaisen vaikutuksen, kun ovet lyötiin selällensä, ja kullat ja kauniimmat värit loisti silmiin, toinen. Brikittan kuva, sekin kunniataivaalla ja kaksinovilla varustettu, joidenka sisäpuolet nekin ovat kauniilla maalauksilla koristetut, niin kuin kuvakin on kaunis, kolmas. Pyhän Yrjön kuva, neljäs. Pietarin ja Paavalin kuvat, viides. Kolme pienempää kuvaa, kuudes. Ristiinnaulittu Kristus ja seitsemäs muutamia vanhoja kirjoja. 63. Neljänneksen päässä Brahen kaupungin eteläpuolella on sataman vanha kauppapaikka Satamalahden rannalla. Tämän se oli paikan vilkas kaupanliike, joka saattoi Kreivi Brahea tänne rakentamaan kaupungin. Tähän satamaan tuli muinoin kauppiaita Inkerinmaalta, Liivinmaalta, Lübeckistä, Norrköpingistä, Tukholmasta ja Turusta, kenties joskus Hollannistakin. 64 satama ja Lahti ovat nyt mataloituneet ja maatuneet, mutta entisestä vilkkaasta liikkeestä tietää Tarukin kertoa. Tästä muistuttaa myös Markkinaniemi, Vuoriniemi Satamalahden eteläpuolella. Tämän niemen rannalla nähdään vielä valkamia, joista pohjoisimmat kutsutaan Kemin valkamoiksi, mikä todistaa, että tänne tuli kauppiaita muistakin paikoista. Ylempänä niemellä on hävitettyjä kivirivejä, jotka luultavasti ovat olleet perustuksia niille kauppapuodille ja vajoille, mitkä tässä ennen ovat seisoneet niiden käsikirjoitusten mukaan, joita ylempänä mainin, olisi täällä myöskin ollut suuri kirkonhuone, jota kaupungin ensimmäinen porimestari Kort muutatti satamasta, jossa jumalanpalvelus ennen oli markkinaväen tähden pidetty uuteen käsityö ja markkinapaikkaan nim. Kaupunkiin, jossa jumalanpalvelus sitten pidettiin siihen asti kuin uusi kirkko joutui valmiiksi. Tämä huone on vielä tämän vuosisadan alussa seisonut torin vieressä rannalla, ollut 8 A9 syltää pitkä, viisi syltää leveä ja siihen aikaankin jo käyttämättömänä. Markkinaniemen kaupungin puolisella rinteellä on paitsi tätä kiviharju, joka näyttää rajoitetulta suoralla kiviperuksella, joka kenties on ollut joku kaji eli rantasilta. Vait kirkon huonetta, joka on rannalla seisonut, on kaupungilla ollut toinenkin huone, joka kuuluu paikkakunnan sotahistoriaan ja nyt on kokonaan kadonnut. Se on seisonut, missä tie kulkee sekä etelään että pohjaseen, se tahtoo sanoa melkein keskellä nykyistä kaupungintoria. Se on ollut kahdeksankulmainen puuhuone, rakennettu varustukseksi. Se sanotaan rakennetuksi suojelemaan kaupunkia kulkevia vihollisjoukkoja vastaan ja täksi tarpeeksi olleen varustettuna kahdeksalla tykillä. Vielä edellisen venäläissodan aikana, luultavasti ison vihan aikana, mainitaan sen olleen hyvässä kunnossa, mutta kun ne kahdeksan tykkiä vietiin pois kajaneen, niin oli linnoituksen voimakin poissa. Linnoituksen sekä varhaimmat että myöhemmät kohtalot ovat tuntemattomat. Täällä, niin kuin muuallakin, on iso viha kovasti raivonnut, ja tähän sotaan ovat muistot entisistäkin metelisistä ajoista kadonneet, niin että kaikki nyt johdetaan vaan isoon vihaan. Tässä sodassa menivät kaikki kaupungin vanhemmat asiakirjat hukkaan, kaupunki poltettiin suurimmalta osaltansa, kirkko ja jälkeen jääneet huoneet joutuivat rappiolle ja muuttuivat lintujen ja kärmeiden asunnoiksi, maakuntaa rosvottiin ja hävitettiin, kansa hajotettiin ja surmattiin ja niin, että esimerkiksi Vihannin kappeli oli seitsemän vuotta ihan autiona. Salostenlahden suussa on niemi, nimeltä Venäjän niemi. Sillä on nimensä isosta vihasta tälle niemelle oli joukko vihollisia asettunut. Mutta asukkaat väijyivät heitä, ja kun yön kuluessa nuotiot sammuivat ja vihollinen oli uneen vaipunut, karkasivat meikäläiset vihollisten päälle ja löivät heidät kaikki kuoliaksi. Toinen joukko oli kerran veneellä lähtenyt eräisen meren puoliseen saareen ja kanssansa vienyt kaksi pikkupoikaa. Saarelle asettuivat nyt venäläiset ja jäivät sinne yötä. Mutta pojat valvoivat tilaa päästäksensä pois. Kun huomasivat kaikkien vihollisten nukkuvan, läksivät he hiljaan rantaan, lykkäsivät kaikki veneet vedelle ja hyppäsivät itse viimeiseen veneeseen. Mutta samassa sattui yksi vihollisista heräämään, joka heti juoksi rantaan ja alkoi uida poikia kiinni. Vanhempi poika souti voimiansa myöten ja käski nuorempata lyödä vihollista päähän, jota tämä tekikin, ja tämän kautta pelastivat pojat henkensä. 65. Kun oli ison vihan hirmut menettäneet väestöä, sai paikkakunta uusia asukkaita maamme sisäpuolista, enimmiten, kuten täällä näkyy, Savosta. Tältä ajalta on kylän nimi Savolahti Salossa. Vihantienkin tuli siirtolaisia, kuten kerrotaan, Savonmaasta, jota todistaakin tämän kappelin väestön ulkomuoto ja luonne, jotka ovat kokonaan Savonmaisia. Asutukset ennen isoa vihaa taas näyttävät enemmiten tapahtuneen Hämeenmaasta, niin kuin tarutkin tietävät kertoa esimerkiksi taruvihannin nimen saamisesta. Käsikirjoitukset vakuuttavat tätä, sanoen eräässä paikassa, vanhat ihmiset sanovat kuulleensa esi että Hämeen suomalaisia ennen muinoin oli tänne muuttanut ja nämät alkaneet maata viljellä, josta kuuluukin se tulleen, että vielä tänäänkin eräs pelto Jusolan maalla kutsutaan hämäläiseksi. Löytöjä, muita kuin jo mainittu luupala ja vihannissa, korpin nimisessä kylässä, muutamia ukonkynsiä ei ole täältä tietysti löydetty. Yleisesti odottanevat maassa kätketyt kalut ja aseet täällä niin kuin muuallakin vielä laveampata ja ahkerampaa rämeiden ja soiden viljelyä, joka kenties saattaa niitä ilmi antamaan todistuksensa edesmenneistä ajoista. Viitteet! Yksin nämä tiedustukset ovat tehdyt moniaita vuosia sitten, parhaasta päästä vuonna 1862. Tekijä. Kaksi rehtorimaisteri J. F. Tauvon, jota minun tulee kiittää useista tätä pitäjätä koskevista tiedoista. Mitä nimeen Svensara tulee, niin on se nähtävästi Suomesta johdatettava, joko sitten sanoista suun ja saari, niin kuin Yrjö Koskinen sen arvelee, tahisanoista sanoista suvanto ja saari, niin kuin Murman sen tahtoo, kertomustiedustusmatkasta pohjanperällä syntynyt kuusi. Brunnius johtaa nimen ruotsin sanasta Sven lisää Kjöp, se on Köpsven, Merkator ja suomen sanasta Sar, Sari, Insula. Se olisi siis yhtä kuin Mercatorum insula, kun nomen lisäähän ei optime konvenit ob negotiones ibidem jamdudum a birkarlis habitas, katso Brunnius dispa. De urbe torna, UPS. 1731, Präs. Alstrin, syntynyt neljä muisaint F, itse tornion nimen johtaa Brunnius, a vocabulos veogothis antikuitus usitato tornavel törna H, euroa reverti, finire, Kuja heik sinus botnikus finitur. Suvantosaari, nykyään selkäsaari, on kaupungin saaren ylipuolella, ruotsinpuolisen Mattilan kylän edustalla. Kolme katso y. K. Pohjanmaan asuttamisesta, Suomi 1857 syntynyt 122. Tämä peräpohja tuli tästä lähin, nim. 1300 vuoden paikoilta Pirkkalaisseuran oikeaksi pääpesäksi. Helsingistä taas todistaapi ol. Mannus, H.I. Saint-Septentr. I. 20. kap. 1. Ad hank enim, nim. Tornion, konflunt russi albi, lappones, biarmi, botnienses, finni, svesi, tavasti, helsingiet komplures ali ex partibus norvegi. Näin näkyy paikka saavan jokseen korkean iän. Eriskummallisuuden tähden mainittakoon myöskin mainion Rudbeckin Tuumat Atlantika-nimisessä kirjassaan Primum illud mortalium agmen cum duus suo septentrionalia lokapelens, post babylonicam dispersionem haec loka primum occupasse, ibidemque concedisse, ja että Orfeus apellaverit tornenses taurous, ja niin edelleen, katso brunnius. Neljä katso geijer, sv, f, i98, I ensvensk ärkebiskop. VRTYK Pohjanmaan asuttamisesta syntynyt 124. 5. Katso Brunniuskap. Toinen syntynyt 48. puheena olevista sotakeinoista mainitsee Brunnius tärkeimpänä sen, jota Kaakamalla käytettiin. Täällä olivat asukkaat, talvella 1715, kaadetuista puista tehneet murroksen kummallekin puolelle tietä, ja näiden suojasta ristiammunnalla pahasti menetelleet vihollisten kanssa, mitkä syvässä lumessa hyvin vaikeasti pääsivät hevosillansa liikkumaan, kun sen sijaan suomalaiset murrosten suojassa olivat melkein vaaratta. Kuusi tämänkin kirkon rakentamisesta kerrottiin tavallinen taru, että kun oltiin riidassa, mihin kirkko olisi rakennettava, niin päätettiin sitä rakentaa, mihin härkä seisahtaa. Seitsemän, että niin on laita, ei ole niinkään varmaa. Mahdollista on näet myöskin, että säilyminen on siten tapahtunut, että ruumis talven pakkasessa haudattuna olisi jäätynyt ja iho kuivennut umpinaisessa säiliössä ja täten tullut varjelluksi ilman vaikutuksesta. Näin arvelevat useat sekä rungiusesta että toisistakin ruumeista. Kahdeksan samako kalkki, jonka Mathesius sanoo Sten Sturen lahjoittamaksi. Yhdeksän katolisiin ja munkkimuistoihin kuuluu myös nimi Tulkin talo, joka on talo itäpuolella jokea, rannalla. Täällä asui näet Tulkki, joka joulunpäivän saarnassa suomensi papin sanat, että Jeesus oli Jessen suvusta syntyisin, lauseella hanhen jalasta, Jesse, käs, kos, jota hän, siitä huomautettuna, paransi näin, no, jos hän ei ole jalasta, niin olkohon varpahasta. Kanander, mytologia Fennika. Kymmenen tämä taru kenties viittaa siihen tapaukseen, joka löytyy kuvailtuna Obu SAV 1789 numero 49 päällikkönä olisi siis ollut kapteeni Björkesten ja vuosiluku 1716. 11 Forstmestari U. Forsman. 12 saman jutun olen kuullut hailuodossakin, jossa sen kirjoitin muistoon kesällä 1861. Se sovellutettiin täällä Pudasjärven pitäjään, joten se siis jokseenkin sopii yhteen tämän kanssa, sillä Simo ja Pudasjärvi ovat naapuripaikkakuntia. 13 jätetty minun kautta yliopiston kokoilemiin. 14 yhden näistä olen minä lunastanut ja jättänyt yliopiston kokoilemiin. 15. tämän keihäskärjen on maanomistaja, pölhö minun kauttani jättänyt yliopiston kansatieteelliseen museoon Helsingissä. 16. Katso Geogre. Beskrifning Öffer Österb. Suomi 1843. 17. Nimen alkuperä haettaessa on muistaminen, että i-nimi muuallakin ilmestyy maassamme, esimerkiksi nimissä i-salmi, iitti, puhumatta i seutuihin kuuluvista i-nimistä, iinatti ynnä muut. Mutta merkillisempää sittenkin lienee, että pohjoisasiassakin tämä nimi löytyy nimityksenä eräälle obioen syrjäjoelle, Ia, jonka vieressä myöskin löytyy nimikem. Kielen Kielentutkija Europaius miettii, että nimi on johdettava syrjänin kielestä, missä löytyy sana Iji, Votjakin kielessä Iä, joka on sama kuin Suomen jää. Iijoki olisi siis yhtä kuin jääjoki. 18 kerran, kun minä tästä asiasta huomautin kertoja, antoi tämä sen selvityksen, että jättiläiset kyllä olivat itsenäistä kansaa, vaan että he olivat hiiden sukua. 19 katso sitä vertailevata taulua, joka löytyy sälöisten linnan kuvailuksen alla. 20 edellisen, nim. Kalkin on nykyään yliopiston konsistorio lunastanut kansatieteelliselle museollensa. Alttaripeitteestä on palanen jätetty samaan museoon, toinen puoli säilytetään kirkon sakaristossa. Kuivaniemen kirkossa käytetään vielä eräs venäläisen lahjoittama alttaripeite, mikä todella ei enää ole juuri uuden muodin mukainen sekään. 21. Katso Murmanin julkaisemaa in kirkkoarkiston kirjaa, kertomustiedustusmatkasta Pohjanperällä Suomi 1865. 22. Sama mies, mikä kintaskoskessa makasi. Suomentajan muisaint. 23. Nimi on käsikirjoituksessa siten kirjoitettuna, että edellinen osa sanaa on toisella rivillä, jälkimäinen toisella. Kun sitten minun on paperia suoraksi leikattu, niin on edellisen osan lopusta yksi tai kaksi kirjainta mennyt hukkaan, niin ettei nimestä enää saada täysinäistä sanaa. Turhaan olen minä ahkerasti kuulustanut Pudasjärveltä tämänkaltaista nimeä. Senmoista ei siellä nykyään ole eikä muisteta olleen. Kenties onnistuu kuitenkin vielä yritys saada nimestä selvää. 24. Tämän kansantarun on pastori K.A. Kalamnius kerännyt ja kirjoittanut muistoon. Häntä on minun kiittäminen useista muistakin hänen keräämistänsä tiedoista ja suuresta avusta tämän pitäjän muinaisjäännösten tutkimisessa. 25. Tämän Hillebardin on pastori K.A. Kalamnius lunastanut ja lahjoittanut yliopiston kansatieteelliselle museolle. 26. Tämän oppineen Herran mielestä on nimen juurena sana-ala yhtä suuri kuin hän nousi, josta sitten saataisiin Oulu yhtä merkitseväksi kuin sana-ola se tahtoo sanoa, nouseva, eli itäinen paikka, syystä luultavasti, että se on etevimpiä paikkoja Pohjanlahden itäpuolella. 27. Ylänne on itsessään vähäinen, mutta seudun tasaisuuden pitäisi muka mahdolliseksi tekemän, että ilman kirkkaana ollessa ylänteen kukkulasta näkisi mainittua määrää kirkkoja. Nämä olisivat Oulun, Oulunsalon, Kempeleen, Limingan, Tyrnävän, Muhoksen ja joko Temmeksen tai Lumioen tai jonkun in kappelin Sifamavera. 28 i metelisanan eri merkityksistä tehtäköön tässä näytäntö, semminkin koska tämä sana kohtaa meitä jo in merkillisimmän muinaisjäännöksen nimessä, Metelin kirkko ja vastakin tulee meitä kohtaamaan seuraavissa pitäjissä. Metelin tavallinen merkitys on sota, kapina, melu, melske. Limingalla, Siikajoella, Sälöisissä y. metriä kutsutaan metelinkankaaksi semmoinen kangas eli kivirakka, jossa on tavallista vierekiveä, varsinkin jos se on paljaana niin ettei sen päällä kasvapuita. Tähän merkitykseen tulee vielä sekin ymmärre, että kivirakka pitää oleman yksinäisenä seisova taikka ainakin itsenäinen, sillä kokonainen selänne ei mielellään näy ottavan tätä nimeä kantaaksensa. Tyrnävän kappelissa Limingan pitäjätä kuulin uuden, omituisen merkityksen herastuomari Eskolalta. Tämän mukaan olisi metelikivisen kivisen laatuista kiveä, joka olisi niin kuin tulenkestävämpää, kovaa ja sinistä. Tätä sanan merkitystä kuulin toisessakin paikassa sillä yksellä, että kiven piti oleman litteänä saadaksensa tämän nimen. Tämmöisiä mulle näytettiinkin. Ne olivat litteät, sinertävät, kovat. Jos niitä oli ympyräisiä seassa, niin näitä ei muka metelikiviksi sanottu. Muhoksessa taas, Utajärven kappelissa, annettiin sanalle eri käsite, nim. Kaukaisuuden, etäisyyden käsite. Täällä sanottiin hevosista, jotka olivat sydänmaissa laitumella, että he olivat metelissä. 29 tekeillä oleva silta yli oulunjokea tulee kulkemaan linnansaaren poikki. Kenties tuovat siihen tarpeelliset kaivamiset, jos kyllä ne vähän hävittävätkin, jotain ilmi. Oulussa koulua käydessäni kuulin kerrottavan, että Linnansaaren ja Pokkitörmän välillä olisi maansisäinen käytävä, merikosken alitse, mikä käytävä, ehkä hävinnyt, vielä olisi nähtävä. 30 elinnasta, josta saapi lukea jo. Snellmanin väitöskirjassa de Urbe Uloa 6 on Murman julkaisnut kartan Katso Suomi. Toinen jakso, kolme osa. 31. Uljashautakirjoitus kuuluu, Herr Villa Dr. Johannes Messenei bien Sielen i Kutsrike, ryhtet Grinhela Verden. 1636. 32. VRT, Kananderin mythologia Fennika alla nimen, uhripaikat. 33 viime kertaa pidettiin tämmöinen rukous 50 luvun keskipalkoilla 1854 pastori Backval. 34 ei melkein kummallisen tiheässä löytyy Oulujoen korkeilla rannoilla vanhoja maatuneita tervahaudan syvyyksiä, joita aika on sattunut välistä niin muodostelemaan, että ne pettävät asujainkin silmää, niin että nämä niitä, jättiläishautoina, jopa linnoinakin näyttävät vieraille. 35 sama oli myös laita niiden raunioiden, joita näin Lapinkankaalla Limingassa. 36 ehkä ei kyllä muinaismuistoihin kuuluvia, mainittakoon tässä ne santakuopat, jotka löytyvät Utosjoen rannalla noin kuuden neljänneksen päässä laitilan kestikiivarista, koska nämä kuopat puhuvat vastoin sitä luuloa, joka arvelee, että ne tavalliset ympyräiset kivirauniot, joita kiviharjuilla tapaa, esimerkiksi hiidenkankaalla issä, olisi kuoppia, joissa poroja pyydettiin. Näistä Utosjoen kuopista, jotka luvullansa ovat 6a10, tiedetään näet varmaan, että ne ovat aiotut juuri tämmöiseen poronpyyntiin. Mutta ne ovatkin erilaatuisia. Ensinkin ovat ne tasaisella santakankaalla hiekkaan kaivetut, eikä kivistä tehdyt, ja sitten paljon suuremmat niitä, mitkä tavataan kivirakoissa. Näitä santakuoppia käytettiin näin, pohjan pantiin teräviä seipäitä seisomaan kärjet ylöspäin, kuoppa peitettiin ohuella päreillä ja näiden päälle pantiin santaa. Kun nyt poroja ajettiin näiden päälle, putosivat he kuoppaan ja haavoitettiin terävillä seipäillä. 37 esimerkkiä tästä näemme vastakin. Tämä hieninna on yksi niitä törmiä, jolla pyhäkangas laskeepi pyhäkoskeen. Varelius puhuu hänkin muhoksessa löytyvästä jättiläiskirkosta. Se ei voi olla muu kuin joko se Pirttijärven jättiläiskirkko tahi tämä sama hienlinna. 38. Tämä taru ei suinkaan ole tydyttävä ja onkin luultavasti myöhemmän sukupolven tekemää, sukupolven, joka ei ole ymmärtänyt syitä, miksi esiisät pyhittivät semmoiset paikat. Syy, min tähden koskenlaskija tehtiin venäläiseksi, lienee se, ettei oman maan miehestä ole uskottu niin kovaa ja julmaa uhrauksen lupausta. 39. Kansa pitää tämän kolon kyyniläisenä merkkinä erään venäläisen mahalla makaamisesta. 40. Ei tämmöistä olemme jo ennenkin kuulleet. Tätä kerrottaessa lisättiin, niin silloin olivat miehet, Jumala tiesi, mimmoiset nykyiset lienevät. 41. Näissä raunioissa luullaan myös olevan rahaa, ja tästä kerrottiin seuraava juttu. Eräs, Nokimatti, niminen mies oli kerran ottanut kaivaaksensa täältä rahaa. Kun rahaa kaivetaan, niin pitää oleman ääneti, sen arvaa. Mutta kun Nokimatti, kauan kaiveltuansa ahkeroittuansa, viimein löysi rahaarkun ja juuri oli sitä haudasta nostamaisillansa, niin ärjäsi hän kovan vaivansa vimmassa. Aha, perkele, jopa masun sain. Ja samassa painui arkku ikipäiviksi maahan. 42. Tämän kivikirveen olen jättänyt yliopiston kokoilemiin. 43. Ylioppilas Karleenius, joka minua ennen oli täällä matkustellut, on kenties onnistunut saamaan tämän. 44 elimingan nimeä selitettäessä on taas huomaaminen Mathesiusen kummalliset arvelut. Liminka tulee, miettii hän, Lami eli Lima nimisestä kansasta, mikä taas on nimensä saanut hebrealaisesta sanasta Lama yhtä suuri kuin kansa, suku, samasta juuresta lähtevä, josta sitten on tullut sanalauma yhtä suuri kuin joukko, paljous. Sillä, sanoo hän, niin kuin kaikki tietävät, että meidän Pohjanmaamme ihmisen siittämisestä on etelämaita paljon runsaampi, niin on kansa täällä kenties sikiäväisyydestänsä saanut nimensä, mikä on tullut merkitsemään kansaa, joka harvoista valtaäiteistä polveutuu. Eipä voikaan kukaan kieltää saman sikiäväisyyden löytyvän muissakin Pohjanmaan osissa, joten tämä nimijohdatus ei millään tavalla näytä uskomattomalta. 45 VRT, Linnasten kangas Vihannissa, Linnalla Paavolassa ynnä muut. 46 V Pastori K. I. Halfors, joka mua muuallekin suosiollisesti seurasi, kävi kanssani Lapinkangastakin tarkastamassa. 47 Dispa. De Urbe Uloa. 48. Kenties kuuluu linnoitus suuren venäläissodan aikaan, jolloin venäläiset Kemissäkin kävivät. Mahdollistapa olisi myös, että se kuuluisi 1580 95 vuosien sotavehkeisiin. Mutta kenties tässä ei tarvinnekaan ajatella varsinaista linnoitusta, vaan ainoastaan esimerkiksi jonkunmoista varustusta, vaan joka olisi sotavuosina rakennettu kirkon ympäri, kun uusi kirkko rakennettiin vanhan palaneen sijaan. Kaikella tällä on kuitenkin paikka joutunut salaluuloon ja on, samaten kuin muutkin senkaltaiset paikat, sekin saanut haltiansa, niin kuin seuraava juttu osoittaa. Kummulla on viimeisinä aikoina seisonut mylly, joka on ollut Nikulan. Kerran, kun oli niin kiire aika, että jauhaminen pitkitettiin yön pitkään, oli myllärille äkkiä ilmestynyt valkeaan paitaan puettu olento, joka myllärille oli virkkanut, anna minun luuni rauhassa täällä levätä, äläkä untani estä. Hämmästyneenä oli omistaja silloin seisottanut myllyn, ja kiitollisuudesta tästä oli ilmiö hälle ilmoittanut aarteen, joka olisi löydettävä samasta paikasta missä linna oli seisonut. Mylläri kaivoi ja löysi aarteen, tuli rikkaaksi ja muutti myllyn. Hautoja ja luita on löydetty kummun ympärisestä entisestä hautausmaasta, joka nyt on pelloksi raivattu. 49 y. Koskinen Nuja sota toinen syntynyt 15, VRT, Solovetin kronikaa, Suomi 1843. Limingan Ostrokista 50 Emintähden kirkko, juuri tämän vanhan historiallisen muiston päälle rakennettiin, on vaikea ymmärtää. Jos edes kuvakaan tästä linnoituksesta otettiin ennen kuin se kirkon sijaksi hajotettiin, siitä ei tietoa. Kerrotaan kuitenkin, että linnoitus olisi silloin vielä ollut selvästi näkyvissä. 51 muistoonpanoistani tehdyt vaellusmatkalla 1855 olen havainnut, että todellakin Väisälänmäki niminen vuori on onkiveden rannalla, missä se on seudun korkeinna kumpuna. 52 syistä, jotka alussa jo mainitsin, en katsonut tarvitsevani kauemmin aikaa tässä pitäjässä viipyä, jonka tähden paikkakunnan tarutkin jäivät kokoilematta. Sitä myöten kuin sivumennessä kerkesin näitä kysyä, näyttää minusta kuin jos olisi paikkakunta näistä tämmöisistä melkein köyhä. Puhumatta syyskuuta 1808 vuoden suurista muistoista, muistaa kansa vielä isoa vihaa. Täälläkin kävivät venäläiset 16. vuosisadan loppupuolen meteleissä ja polttivat täällä kirkonkin 1591. 53. Jos itse vanha kirkonhuone on muutettu kirkonluodosta nykyiseen kirkonpaikkaan, sitä ei varmaan tiedetä. Nykyisellä kirkkomäellä muistetaan kuitenkin vanhan huoneen seisoneen, millä huoneella, joka oli pituudeltansa ja leveydeltänsä yhtämittainen vanhan kirkon kanssa kirkonluodolla, olisi kumpasessa sivuseinässä ollut pylväs. Sisältänsä oli huone varustetta alttaripöydällä, penkeillä, kuvilla ja lauluilla, mutta sakaristoa ei ollut. Kuitenkaan ei muista kukaan muuta kuin, että tämä huone olisi ollut pitäjän tupa, jossa pitäjän kokouksia on pidetty, ja että papisto siellä toimitti jumalanpalveluksia, kun oli kova pakkanen. Sanottuihin asioihin katsoen on kuitenkin todennäköistä, että huonetta on vanhan kirkon muuttamisen jälkeen käytetty kirkkona ennen kuin uusi kirkko oli rakennettu. Tähän kirkkoon on sitten pantu kuvia, joiden joukossa kuva neitsy Maariasta lapsensa kanssa on kaunis ja kaunistettu kalliilla kultauksella. Muutoin löytyy täällä vanhoja paavillisia kirjoja munkkistyylillä präntätyitä, niin kuin myös parimaalattua keppiä, joita epäilemättä on käytetty soittoina paavikunnan aikana. Näin kertovat eräät Salon kirkonkirjastoon kuuluvat kirjoitukset. Nämä, jotka ovat osa niitä kirjoituksia, jotka tästä kirjastosta ovat kadonneet, ovat tuntemattomien tapausten jälkeen tulleet pelastetuiksi kauppias Soveliusen kautta ja häneltä aiotut annettaviksi arkistoon takaisin. Suosiollisen avun kautta olin minä tilaisuudessa saada näitä kirjoituksia lukea ja niistä kirjoittaa, mitä minun aineelleni sopivaksi näytti. 54. Yksi näitä kerrottakoon tässä näytteeksi, kuinka vapaasti kansankuvitus kohtelee kaikkia ajanmääräyksiä ja kuinka luontevasti se käyttää anakronismeja. Hummasten varalla oli näet jättiläisiä asunut ammoisista ajoista. Sattuipa näin ajan kuluessa, että Brahen kaupunki rakennettiin. Jättiläiset eivät tätä pahastuneet, vaan läksivät hummasten vaaralta veneillänsä kaupunkia katsomaan, ja poikkesivat niin kuin suuret herrat ainakin sisään kaupungin rikkahimman porvarin sovion taloon. Sovio, nykyään sovellus, on kaupungin vanhimpia sukuja. Täällä tahtoivat he porvarilta tervetuliaisiksi Halstoopin ryypyn, jonka he kerrassaan itse kukin joivat pohjaan, ja, kun he sitten taas palasivat kotiin, ottivat he vaivatta kaksi suolasäkkiä kainaloon. Tästä sanottiinkin, aikamiehet läksivät aikataloon. Anakronismi on siinä, kun tehdään jättiläiset yhdenaikuisiksi Brahen kaupungin kanssa, ja Brahen kaupungin kuvaillaan olleen rakennettuna siihen aikaan, kun hummasten vaara vielä oli saarena, koska jätit soudellen kulkivat, se tahtoo sanoa aikaan, jolloin se paikka, missä kaupunki nyt seisoo, tuskin vielä oli vedestä kohonnut. 55 V. maanmittari Juvelius, joka ammattinsa kautta on ollut tilaisuudessa hankkimaan useita tietoja muinaisista muistomerkeistä näissä paikoin, ja on muinaistutkintoon hyvin mielistynyt, suosiollisesti on antanut havainnoistansa mulle osaa. 56 Mustakangas ja vähä, maanmit. Juvelius. 57. Sivumenen mainittakoon tässä erästä, neljänneksen matkaa kastellista erämaissa olevata, luolaa, koska vallan luultavaa on, että se ennen muinoin on ollut jonkun köyhän lappalaisen yksinkertainen koti. Luola on eräässä kivikkomäessä kastelin eteläpuolella. Sen ulkomuodosta saapi parhaan ymmärteen, jos ajattelee niitä druidialtareita, Dös, Dys, joista Nilsson, Shand. Nord. Urinnev. Kap 6. puhuu, ja joista hän, kuvalehdellä 17. kuva 204, antaa kuvauksen. Nämä druidialttarit olivat rakennetut siten, että litteä kivi oli pantu kahden muun litteän kiven päälle, mitkä jälkimäiset olivat kannallensa pystytetyt. Sama rakennustapa on tällä luolalla. Eroitus on kuitenkin aivan silmin nähtävä. Sillä ensinkin ovat ne kivet, jotka päällänsä kantavat katon, maaperäisiä ja kiintonaisia, ja toiseksi on kattokivikin niin summattoman suuri, ettei ihmisten voima ole sitä sinne voinut asettaa, puhumatta siitä, että se ylipuoleltansa ei ole litteä, vaan töyrykäs. Kaikki osoittaa luonnon luomaa. Suu elikkäovi on niin ahdas ja matala, että ainoastaan kontaten pääsee sisälle, mutta sisäpuolelta lavenee luola ja muodostaa niin kuin kaksi kammiota. Katto näytti savusta mustenneelta ja kivet tulen polttamilta. Siinä paikoin, missä kattokivi ei tiheään sopinut yhteen alustansa kanssa, vaan jätti lomia välillensä, olivat nämä lomat tukitut pienillä kivillä, selviä merkkejä ihmistyöstä. Kun luolan lattia on suuta alempana ja kallahtava, on vesi vienyt luolaan multaa, santaa, lehtiä ja muuta roskaa, niin että luola nyt on matalampi kuin se nähtävästi ennen on ollut. 58. Kasteli, Kastelum ja Linnalla ovat nähtävästi saaneet nimensä siitä, että ne ovat Salosien linnan naapuritaloja. Silveri siitä, että sen pelloista on löydetty hopeaa, Silver. 59. Vertaileva taulu, josta näkee täällä kuvattujen linnain mitat, jalkamitassa määrätyt. 60. Jos se vastedes vielä löydettäisiin, on postimestari Vallenius suosiollisesti luvannut sen tänne lähettää. 61, minun seurassani, oli tässä tilassa Fredrik Alf. Saksväk vainaja, jonka kanssa jo kesänä 1861 kävin näitä muinaisjätteitä tutkimassa. 62, näistä niin kutsutuista jättilaisten haudoista muutama sananen. Yleisesti johdetaan niitä lappalaisiin, ja tämä lieneekin oikein. Mutta kumma on, ettei näitä tämmöisiä löydy joka paikassa muuallakin, missä lappalaisia nähtävästi on asunut niinpä niitä ei löydy esimerkiksi Siikajoella, Limingalla, Torniossa ynnä muualta. Ainoastaan niissä näin samanlaisia, nimittäin Konttikankaalla. Ja kuitenkin ovat lappalaiset asuneet mainituissakin pitäjissä. Miksi ei siis täälläkin tämmöisiä? 63. Emaarion kuva sanottiin olevan jonkun paavin lahjoittama, mutta minkä? Milloin? Niiden pyhäin miesten joukossa, mitkä ovat Marion kuvan kaapin ovilla kuvatut, on myös Pispa Henrik, seisoen lallin, päällä, muut ovat epäselvät. Brigittan kaapin ovilla on muiden joukossa myös Erikus Rex. 64 katso silloisen porimestari Konsaint Hildenin kirjoitusta Brahen kaupungista, painettu Oulun viikkosanomissa 1860. 65 katso Stenback, Bescrifin Öffner 1769.